Se on hyvin mahdollista, että se selittää. Striimiä vai vaihtuu? Ehkä nyt, ehkä nyt. Joo, sieltä se heti päällä. Nice one. Nyt ei tullut Victory Royale sun striimi. Ei. Aika surullista. Oh-oh. Mä en ymmärrä, miksi toi laatu on noin paskaa tuolla striimissä. Mitä mun pitää tehdä sen? Mä en tiedä. Mulla kaikki on siellä ihan isommalla, 180p. Mulla se... ainakin näyttää hyvältä. Niin joo, se näyttää ok. Se on HD. Mulla on toi... Ei se näytä HD, ei se näytä sieltä. Toi lukee, että katsojalle se saattaa olla pieniä toista ongelmaa. Miks et saa striimaa Twitchissä? Koska se tuppaa minä. Koneen. Leikata se on vaan painaa striimaa. Tidu, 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 tidu. No onhan siinäkin, että Streamlabsin kautta voi. Kauan täytti pelaa tänään. Alkaa uusi siis eikä hän kuulta päästä. Okei. Pitää varmaan käydä se, ostaa se pässi sinne. No sitten tulla takas tänne. Joo, hyvä. Voi vittu. Katso, että tällä hetkellä kaksi. Minä olen toinen. Se on tää, että puolikas viestiä per minuutti. Mä olin yhtäkään viestiä. Mä kuolen, jätkät. Tuoli kertsi, niin joo. Missä sä se on? Täällä on sun robotti mun vieressä, se on tänne. Me tyytiin sen, Dennis. No me en! Tuhoa se. No tuhoa. Vielä mun tuomista arvot. Hyvä aina. Älä! Ei vittu. Mä osuin siihen. Siis vittu. Ei tässä mitään järkeä. Mä lähden varmaan pian salille. Äsken kyllä tuotti kauan. Sä mihin on salille? Oho, 10. Nice. Kolme jätkää. Oli vain. Missäköhän pyykeissä sä oot nyt tällä kertaa ollut? Kyllä missä pyykeissä? Saatana. Stinkeri! Stinkeri pisti äsken pyykkiä pyyviin. Siis on se karvapuku pois päältä ja on palaa. Nimenomaan. Karvaturri niinku päällä. Suuri parempi. Siinä se tulee. Mä tulen sinne lisää. Mä kerran sinua haudittelen. Noin. One täkkää, mutta... En saanut edes mun tappaa. Kyllä olisi kiinni. Mä reppu seassa. Hyvä minä. Jos sä laitat pyyhkeä, niin laita sitting outti. No. Mutta just tällä niin pelaa. No se. Kato mun stream. No se. Pistä liikkeen tilaa. Okei, okay, pysyks YouTubessa niinku tilaa niinku
striimos sitten ihan peruskäyttäjälle. On siinä joku tuollainen supporttihomma, mutta en tiedä, mitä se tarkoittaa. Sä voit liittyä kuitenkin johonkin. Ja se YouTube. Hepe. Ei sitä löydy sitä YouTubea hakemalla. Kirjoita Hepe Fortnite, kyllä löytyy. Hepe Fortnite. No, mä en tiedä löytyykö silleen, mutta... Varmaan striimistä. Liveistä löytyy vähän muuten myös kirjoittuna, jos sä striimaat, mutta... Hepe Gamer. No. Nyt mulla on tää rumiskini. Rumiskini. Mut itsestä. Tää hakee, tuolla kattomus kertoo. Clickbait. Oh shit, it's your boy. Tykkää. Mata clickbaiti, että... Niin. Mun mikki meni itsestään mykistykselle äsken. Mitä ihmettä? Mihin kohtaan lauseeseen meni äsken? Vittu alusta. Niin te clickbaiti, että... Girl Gamer. Sanni. Mä oon tässä. Se on mun takana. Sanni. Vittu olen paska. Ja, miksi tää lataa? Tässä ei vaan jää tätä väliä. Anna mä tapaan sen. Mä pidissään sen, vittu apinan. Apinan. Tässä on Sunny defaultskin. Joku ampuu mua. Joku ampuu mua. Jätkä. Ja muija. Tulla paremmat pysyt. Ei vittu. Mulla oli ton Anthony avain. Hakee. Ei oo mitään. Joo, me hakee. Siellä kyllä porukkaa, se lentää tavaroita. Tulee kuteen. Joku hakee muu, no joo. Hulluona joku. Mennään mä hinnan. Jo tossa puskas. Lovi 20 HP. Mitä sä otit siitä? Anteeks! No joo, ampukaa molemmat mua alkaa. Mitä kaksin käsi vittiin? Mä olen ihan. Mä en itse tiedä. Mä tuun nyt pois puskasta. Mitä sä ammut ja mihin suuntaan? Mikä sen nimi oli? Karvanen persi. Voi ei. Oho, tuut pää. Söpöö. Kiitos. Noin. Mulla on niin hyvä pystyttä. Täällä on hullut pysy. Vittu. Onneksi ne ei nähnyt mistä mä oon. Todella. Joo, tää onkin niin hyvä pyssy. On se, kun se on sun kässä. No niin, se tulee sen puskaan. Oo, onpa reilua. Siellä on kaksi siellä puskassa. No niin on. Loukkaskin nyt. Voi ei.
Nyt on kyllä hakella hienosti. Kyllä mullakin välillä, jos sä katot YouTubesta niinku Fortnite-striimää, niin se ehdottaa mulle randomisti jotenkin random striimiä. No en mä saa etsiä sinne. Mulla on se on tommosia juttuja, että millä se voi löytää paremmin, mutta en tiedä sitä aikaa. Pitäis mennä johonkin tota toisten striimeihin. Mä en edes tiedä, mistä nää voi niinku löytää. Mun pitää mennä johonkin toisten striimeihin ja sinne niin hakee. Miten mä löydän striimejä? Mikä on live stream? Mitä kenttejä sä hommat tuon kategoriin? Saadiks sä live stream? Eiks sä osaa käyttää YouTube? En. Voi joo. Ei osaa käyttää YouTube, ei juu. Mä 3 vuotta, kun osaa kattoo Little Pet Shoppeja sieltä. Voi kiinnostat mikään 3 vuotta Little Pet Shoppeja. Hei, sillä kiinnostaa 3 vuotta. Ei homma. Eikä ne 3 vuotta löydä sinne striimiinkin jostain vaan. Ei löydä. 3 vuotiaat. Se on mun kohde. Ei. Kohde auki. Sä naurat siellä yhtä. Ei mitään. Eipä ne tuu kyselemään pääseekö mukaan, kun en taas palaa. Jotain positiivista. Mun. Hei toi on mun. Hei tää on mun ja tähän tulee... Vittu! Tuu pelle homo! Aha. Eikö vaan kahdeta askeleet? Mä en saa panoksia! Otin ne panokset sitten. Oho. Miten sä puskaa sen kanssa? Osui 2-5. Mä en mä nyt sinne pääse, kun mä tappelen. 2-16. Ei se pavolla. Otiks sä ne aarekille kanssa? Ei. Ei. Sitten mennään tonne pavolle. Tapetaan. Meillä on hetki. Antti. Take enough. Mun edes. Tässä on joku. Mikä vittu sä olet? Mä oon kusessa, mä kuolen. Joo, me tullaan auttaa. Vittu oikein, mä en joskus pelannut tätä vasta valkasta. Tai on mikä vittu siinä, että mun pitää aina tuolla. Anto, ota haulikko. No mä oon mutta vittu. Vittu, se on kompatti. Se on 2 ruumella. 2. Joo. Toinen nauhalla. Blokka tyhä. Yes. Vittu se metki. Aa, no säkin tarvit. No tehdään niin, että mä oon nyt se kova ja otat sen. Pantake. No on kova jätkä. Ota nyt se kortti. Ei ku, ei se ottanut sitä. Ei missä. Siellä oli tämmönen liila, se on taktikalla tuolla talon vieressä. Tää on sitten Apple. Okei, tää pitää aika tarkka tää merkka. Kyllä. Mitä mä näen kuitenkin, mikä se on? Nemmin.
On se hauska, jos viimeinen alue olisi Pandorassa. Se on hauska. Oikeasti. Siitä on satelissa ainakaan. Se mukaan on siellä, se haulikon mukaan. On haulikon mukaan. Niin, niin saaksä tää? Mä heitän jotain pois. Jos et, niin et. Mikä sulla ikävä? Mulla on vähän kaikkia, mutta mä heitän ton vitun smokin pois, mikä vittu onkaan. Niin saa mukaan. Milloin he auttoi vaihtaa peliä? Tän jälkeen ois sopivasti. Okei. Mä ajattelin, että sit kun sä lopetat, niin mä käyn siellä salilla ja sitten... Tuu geimaa tän takas jotain peliä sitten. Mä oon niin kova jättänyt geimaa. Voisitko katsoa puheen olla? Mä oon joskus kattonut jo Rocket League, niin mä etän... Mä ai, oota kierämä, tuttu nimi. Soppatykki. Se oli sama. Mikä se oli? Se oli... Heppatykki. Soppatykki. Aa. Panema näin. Aa, joo, joo. Soppatykki ei kuule silloin toiminut vuosangas. Oho, ei sitä. Joo, haulikko häpeä nyt. Mitä mennä olla pandekaa? Joo, haulikko häpeä sulle. Mitä tuolla naamasta? Ei mulla mitään. Mulla ei ole panoksia tähän. No ei oo kyllä mulla. Mulla on 9 panosta. Mä voin heittää vähän. Teillä molemmille. Voidaan nyt ennen kanssa. No, no, otas nyt tää. Sellainen nokki. Aha, tossakin on joku. Eikö yks tää mun kraati? Nice. Hiljainen kappaa. Niin. Kyllä Sami on sinne hallin. Niin. Sano vielä käy kutaa tää halli. Mä halli oli. Kyllä nyt. Hei. Lipassa, taka. Siellä on niitä haluun tätä, mulla on 9. No. Mä voin ottaa vähän, se ei ole sitten yhtään. Yhtä. Yhtä. Nyt siitä saa parempi. Takaakin tulee. Vitun keijo. Mä oon aika paas tää yhtä. Se tulee lisää tyyppiä tuolla. Muistin otan siellä kohtaa. Missä se on yleensä vielä? Ei. Ihme peli. Se oli siellä.
Sound resumed. Microphone activated. Olen kattonut koko päivän kaikkia WoW Classic Stream. Ja koko eilisenkin. Aika entertaini. Koska on kaikkea läppää mainikin. Ei voi olla hyvä. No ennen mäkin mun kattonut streamereitten enkä sen pelin takia. Kun oikeastaan pelannut vaan joku. Mä olisin varmaan joku viikon ajan pelannut tätä poviakas joskus. YouTube Rocket League streamia. Oh my god, YouTube streams. Tiedään. Kaikkea tää mun mikki ottaa. Sataa vitusti. Mikki ottaa. Joo, joo. Is this shit alive? Mikä? Passi. No, en mä tiedä, olisiko se just niin. Ainakin mun kännykkä kukkonen näyttää 8. Niin, mutta onko ne pistänyt päälle se? Niin. Netflix. Ja mun Netflixi päällä edes koneella se ehdottavasti. Tukku OBS. Ainakaan vielä näin. Okei, tulee joku ajan. Jee, voi. No niin. Nyt no on. Nyt se yhtäkkiä vaan ilmestyi tuo. Nice. Ei mulla näy roketta. Se vaan yhtäkkiä ilmestyi mulle tuohon mulla niinku. Ei. Where is my fucking pass? Mitä sä teit? Eiks painanut mitään? Mä en painanut mitään, se vaan yhtäkkiä ilmestyi tuohon proto. Se tuo ilmestyi mullekin.
Mä muut tässä. Saanko ostettu se? Mun pitää laittaa tää mun kytelu. Mä muut partti uudestaan se. Saanko ostettu? Tää on nyt. Mun pitää laittaa tää mun kytelu. Niin se on se, että sä oot leveleet yksi. Mulla oli ääne päällä striimissä, niin se kuului, sille kiersi se ääne. Jaha. Mikä vittu auto tää? Ei tää näytä normimoinen tähän pituudella. Oho, nois tier 7 renkaat. Jos ne vaihtaa väriä, kun sä liikut, niin... Good be nice. Tää on tänne arcade-meinikin. Tää pässi. Tässä sai muuten lisättyä ton tota... Mitä puuttuu, niin ei tarvinnut laittaa kymppiä. Mudkit. Alright. Fiber optikkaa klitsi. Store. Rally tracks. Mitä vittu? Se ei niinku liiku mitenkään, se vaan on niinku. Aika jännä. Ei. Tää filoskooppi vittu. Ensimmäiset wheelit, niin tähän niinku justiin se vitu Ultroni vai mikä vittu olikaan viime. Pässi. Se piste vittu mikä oli vaan. Ei vittu. Oo, tää on kyllä sikki toi vitu Coal Explosion. Mä hoitin Rift Kingin tarvitsen, että Tokio! Let's go. Vittu kestää ostaa. Come on. Processing. Ei perse. Oh my, Racer Flames. Rikone. Ehkä pitäis kattoo vittu Bloomit sun muut päällä näitä, että näette ihan nyt on Blendilta mitä astuksia. Feature has been disabled. Yritä sitä avaimia. What? Skamas. Ei pysty ostaa avaimia. Yritä uudestaan. Mullekin tuli aluksi joku errori, että mä pystyn niinku... Mä kolme kertaa vähän niinku vähän yli klikkaa. This feature is disabled. Are you fucking kidding? Vittu on siikin tämmöset. Ihan normipassit saa tommoset FLT limited wheelsit. Niinku... Ihan niinku... Orias. Laitetaanko uusi auto käyttää vai? No eihän mulla sitä. Pitäisikö laittaa? Andi. Täällä on vähän... Niin tota... Samurai vai Suriken vai mikä vittu se shitti oli? Renkat, semmonen vittu... Tää on samantyyppinen täällä. GFP. Mulla näkee vielä odottamassa transaction täällä jossakin. Mitä se hyvää minulta pitää, kun mulla tää ei tullu sitä kymppiä vielä. Mä yritin deklaraa sen ja sit tuli erroria ja... Lompakkoera on ostettu. Käsittelyssä oleva ostos, 10 euroa. PayPal. Ei oo ikinä ennen ollu tolla. Saks kansella sen vai? Voi olla kans, että... jos niinku... Tuli, mullekin tuli joku errori, niin voi olla, että joku vitu... Kaikki pyhkään pelissä yrittää ostaa samaan aikaan sitä, niin mä tiedä, voiko se vaikuttaa. Ei prosessoida tätä. Ei, no nyt mä poistin sen tuolta. Mut, niin, mä oon nyt kokeillaan Steamin kautta osta. Et sä nyt vittu niin paljon porukkaa. Luulisin, että CSGO-majoritkin pistäis porukkaa enemmän ostamaan. Pistää rahaa no, niille, kun sitten droppi. No ehkä, mutta se nyt on ollut jo aika kauan se pässi, mikä oli siinä. Niin. No mutta... Ei mulla ikinä ollut tällaista ongelmaa ennen. Täällä on tämmönen vittu
animitetti, joka oli tänään tänne kuin kameleoneita basically. Mikä mulla oli. Mutta vähän teimimpi, mutta ihan vitä siisti. Mä tykkään tästä enemmän kyllä. Tää on näkyy tuu Wilster basically. Perisikki. Automaton renkaat, en tiedä. Toi metarudia ihan siisti. Oh, what the fuck? Disturbing vittu, 51 tieri renkaat. No niinku vittu joku satana... Dominus whitewash. It's pretty cool. No niinku vittu... Mitä nää renkaat on? Okay. Jotenkin tosi... Nää kaikki renkaat on vähän tällaisia... No vähän kun pääsit tier 51 renkaaseen. Tää tier 26 on ihan ehkä käytettävä. Tää tier 30 on niinku, et mitä ihmettä. What? What? Niin jaa, no rallitracks, tää on tietysti tohon ralliautoteemaan, mut siis se on niinku... Se siitä on kakkostieri rallitracksista, se vaan niinku... Tulee isommaksi. Mikä on tää 51? Niin, ei saata. Tentacle shit. Vittu on niinku ihan häijärittävä oikeesti. No eikä toi 50 tierin ilmanen renkaas, niin on hienompi kuin mikä no, noista on oikeesti. No okei, okay, toi 59 on ihan huolehan hienompi. Mä tykkäsin Pena, miksi se oli? 22 tieriä ilmasta renkaat, ne on niinku ihan tommoset normaalit, tommoset mä en mitä täällä on joku rallirenkaat? Siis tää rallitraksi. Niinku se on niinku... Mikä siis on? Mikä tieri? 5-3, kun siitä on niinku... Se on niinku ykkönen ja kakkonen, niin mä puhuin siitä, että niinku se vaan niinku laajentuu toi vitu trakki. Ei se niinku yksi sen ei mitään tapahdu sinänsä. No, musta on ihan... Aika niin joo, se on vaan niinku... Oho! 5-2 tekali. I like that. Joo, se on ihan joo. Mä tykkäsin kans tosta 4-6. 5-8 on vähän niin kaikki nää muutkin täältä. Tää ei vaan niin silmää pistävä. Tuo on sellanen niinku sulavampi. Tulee kärkää. 4-6 on kyllä ai että. Tää on niinku suoraan Mystery Decali. Niin siis Kameleoni basically, mikä mulla oli vittu. Mulla ei tää Obsidian, niin se ei pakottaa ton Decalin tohon, niin se mä en nää sitä. Irradiator, what the fuck is this? Erikoina, tommonen läpinäkyvät renkaat. Mois noin ihan niinku, noikesti ihan niinku suoraan jostain vitu Lego-autoista, mistä vittu kootaan niinku. Mois noin ihan niinku, nois ihan käytettävätkin ehkä. No ihan ihan silti. Viper Optikki vittu, okei, okay. Se parantuu vielä. Upstream, no ei, no. Vähän siinä sitä on toi kyllähän silti. 6-8 on se on niinku vettä basically siinä. Nice. Tuo reikki, toi Mudget GXT. Ihan, kyllä mä sen ottaisin. Oo, oh, ja vittu Wallbreaker, jaa. Watermelon, uufti. Wow. Moi vitu Watermelon, et miks ne jättää näitä paskeita. No pitää vähän meemaa. No, mä huomaan, että tuolla 38 on tuolla sitten ne standard renkaat. Joo. No, tää ei yhtä hieman heinä kuin tuo 22 kyllä mun mielestä, mutta... Alright, challenges. Noin. Yksi leveli, okei, okay, nice. Pisonanaksia ja kalkuleitet. Luottokorttiyhtiösi ei hyväksynyt tuottokorttitietoasi. Nice man. Okei, okay, autolle mutkata, niin pitää sitten pelaa muutenkin. Jollenkin. Alright, pitääpä tehdä siellä uusi setuppi, presetti. Kun voiko ne pistää suoraan vaan kortin tiedot, enkä PayPalia? Kattoo, meneekö läpi. Se me läpi nyt sitten vähän niinku. Siis niinku laitat vaan kortin tiedot, niin, vai? Niin mä oon käyttänyt vaan PayPalia, vaan ei niin, pistää joo, mitään. Niin mä alkiin laitan kortin tiedon vaan. Niin mä oon aina laittu. Toi PayPal on niin helppo, ettei jaksa. Ei tarttu. Lookout. Eikö tää ollut siinä ensimmäisen battle passin autossakin semmonen
Command Decali sillä blokkautui. Mä en muista yhtään. Muistaakseni se on siinäkin oikein sama. Maverickissa. Eikö se on Block Dream? Nevermind. Joo. Tää on kyllä aika siisti tää tota... Tässä on tehty niin paljon tota... pinta-alaa tässä sille autossa, kun toi niille... Tässä on ralliautossa, niin se on aika siisti näksiä näin kuin... Esim. Fireworks. Normaalisti se on ihan vitun pieni semmonen paska, mutta tässä niinku... räjähtää paljon isommin, niin se on ihan siisti. Joo, I like. On tää ihme, kun ei saatana saa lisätä rahaa. Shut up and take my money. No mainlinerikin on hienompi tässä vittu autossa. Kaikki niinku heinät näyttää hienommalta, kun tää niinku leveämpi tää nokka. Ihan vitun siistiä nää kaikki. Kiltissä. Oma hieno katsoa, jos joku eksyy striimiin katsomaan jotain mitään tapahtuu. Huhhuh. No niin. Nyt meni saman tien läpi. Thank you. Nyt vielä kun ei tulisi sitä, että se on disabled. Kato. Sieltähän se. No niin. Ois ottaa käyttöön tauta. No siellä pitää challengea vissiin 3 pelejä tai jotain. Pitää sitä vähän testata. No tossa saatanakin sitä. Mitä täällä on? Preset 5. Siinä. Mikä sen nimi on? Mutket. Aivan. Siin. Tää on kyllä mun mielestä hienoin niinku... tähän mennessä näistä autoista. Tai niinku kaikista niinku DLC-autoista niinku musta ei hienoin. DLC tai Battle Pass. Battle Pass vittu mikä tää Rocket Pass on. Mä jättän sää simppelillä. Ja mä tykkään tosta leveästä nokasta oikeesti, kun se niinku... se vaan niinku korostaa noita kaikkia dekalat. Paljon paremmin. Ok. Onks ready? Sä kattaa doblesi deka. One second. Kompa te just kalkkuleitte, et ei mulla oo sitäkään käytössä. Mä tiedän mihin mä laitan kalkkuleettori. Mä oon niin kaikki sellasia mitä mä käyn. No vau, wow. Ehkä mä sen. Eikö sulla oo kalkkuleettori? Ei oo käytössä. What the fuck? No se on mun multi-ult vittu. Tiedän. Ei tarvitse pelaa mitään randopelimuoto. That's fucking nice. Komppii vaan suoraan. Good, that's good. Shit, olisiko mulla vielä niitä reiliä vai muista mä, eikö? Joo. Ja mä en renkaita muista laittaa tolle oranssille. Ai vittu, mulla on kahvi käyttänyt. Fuck! Mitä? Vaihoin niitä sectioneita siinä ja sitten painoin backia ja vittu arvo, tuliko Dominus käyttää sitä. Look at these bumps, dude. So I guess.
No se on vittu boostia täällä. Mikä vittu tää mun dominus-presentti on vittu? What is this shit? Olet sä menettänyt sen boostin, mitä oot käyttänyt. Eikä oo vittu trailia. Tää voi olla tietysti, että on ollut ennen trailia vittu. Kun mä oon tehnyt. Kultuvasti. Se oli surkee. Torjuntaa yritys. Ja mä kiusin vittu vähän ja jumitanut vittu seinään. Ai ai. Väkivaltainen. Näks. Ei vittu. Tiku ei oo niinku yhtään mun auto tai dominus sit tuossa käyttötä. No mä en nyt käyttäen tätä tarpeeksi, niin ei tottu. Se on niin erilaista vittu. Ei jankin. Oh no. Uff. Eiks tullu? Et ei. Pittu. User entered your channel. Oi vittu Topias, what is this? Mikä? Tänne on mä möttönen, kuka tuo oli? Se on se Sanni. Näin. Se kyllä sanotoi jo, se sanotoi jo streamin alussa. Mä oon oma ääneni vittu täällä, jee. Mä oon se streamin heti, kun voi vittu Topias. Nice. Saatko se tota notificationia vai? Joo. Mä ajattelin, mistä mä en oo vittu supannut tuo. Miks sun nimi on? YouTube. Hepe. Hepe. Mä voin linkkaa tän tähän, kun se streamissa on. Tää on 3 katsojaa tän mukaan, että Topias siis siin tuo. Mulla on... No, mulla on se... yksi nyt. Niin, mä ajattelin, että mä oikein vaan yksi. Ja, ei se ainakaan luulis, että se ei oo, kun se pelaa. Vammanen homo. Miksi et vastannut mulle mitään, kun mä ajattelin tietysti sitä WhatsAppia, että pelataanko tänään? No, tuleeko, että pyy kattoo kännykkää aina? Kyllä, kun et sä mitään muutakaan tee saatana työtä. Mulla on vittu. Mulla ainakin on kännykkä, tai niinku netti kännykästä, niin ei sitä. No niin mullakin. Kattoo. Silloin sitä pitäis vielä enemmän kattoo, et se ei ikinä katkea vahingossa. No, mulla no, on just niin, sen takia sitä. Onks sua niin kiire hinkata sitä vitun lipputaukkoa, että ei kattoo itse. Ei vaan kato, jos mä kosken tuohon puhelimeen, se katkee sen. Ai kosket sen tankoon, niin tulee hyvä mieli. Mutta käski Sanni käydä kattoo se meidän Overwatch-pelailu. Miten pikkupoikien kanssa. Oh no, oliks se tallessa mukaan? Ja mulla on se mun striimi tuolla, vanha striimeen. Mä poistin oman pätkäni. Mä en, se on hieno. Ei mulla nyt ole niin paljon kattoja, että se on mitään merkitystä mulla. Sen kun menee... Mitä se sanoo? Sanoiko sitä mitään? No se kuuluu, se katto puhelimella, sitä kuuluu siellä taustalla, kun se, ne puhuu mummin vammasta ja papasta siellä. Sä oot aiks aloittaa peksiä, et juu, mä voitan sen mummin papasta sen mammaa. Se, ei kuosti, et se nauraa, mut se on aika feikki nauraa. En tiedä. Mä menen, ha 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 ha. Just niin. Mun mielestä oli ihan kautta. Auhutu kissaa. Oli mä tyhjä. Mun katso meni ohi. Mä saan vittu enemmän frameja, kun mä laitoin high quality shaderit ja bloomin päälle. Alright then. Minkä topin topes täällä sun katolla oikealla alhaalla on toi vitun kypärä? Mä pistin sen. Kypärä mies. Minkä takia sun profiilissa on steri? No kun mä pistin siihen laittaa minkä kuva haluaa. Taisko mulla laittaa siihen kyrpä vittu? Taisko mä taas bännit just sen striimaamisesta? Niin Otto, mä sain 24 tunnin bännin YouTube-striimaamista. Koska? Mä nyt... No siis silloin se oli on hold, startti sitä, että mun ei anneta striimaa jostain niinku syystä, joka siitä mulla on ollut joku niinku varoitus tai mulla on ollut huono video tai jotain tämmöstä. Tai mikä huono video? I'm bad! No ei, no vaan. Sä käytit Michael Jacksonin biit musiikkia. Eikö siinä oli Ein ollutkin otsikossa siellä tekstissä? Miksi? Alright. Miksi ihmeessä siis olet se otsikko? Siis siellä thumbnailissa lukin Ein all. Miksi? Order vaan Ein all. Miksi otat se thumbnaili?
YouTube itse ehdotti sitä. YouTube ehdottaa sulle jotain tietynlaista kontenttia, mitä pitää. No olla. Niin. Mä mietin, että olisiko mitään noita pelaa kaikkia Steamin seksipelejä, että on laittaa ne saatana videoissa. I see. No, unsensored. Lisätään aina neljä Niko Kallioman Grantia out of five. neljä putkeja. Mä kuulen oma äänen tuolta, niin se on vittu hyvä. Pittu melkein! Mitä on tähän? Fuck, mun tii jotain... Fuck. Ei oo boostii. Niin mä unohdin tää, voi vittu! Tiedättekö sen tunteen, kun teillä on maailman paras idea, mutta sit aivot vittu lagaa. Ei mulla oo ideoita. Langat on netti aivos, niin lagaa. Täällä tää hävitä meidän, onks tää rankki? Vittu. Kusi. Ei oo mua niinku sitte. Tuo rankilla mitä on. Mä oon kato pelin paras video pelaaja. Että voita harmi. Pystyykö tolmaan boost? You on my fucking boost. Vittu. Se kimpas just tolla. Hei. Hyvä alku, hyvä alku. Vakuuttava alku. No, mun pitää... Tuolla on rankki jo! Äijä vittu vähän grindoo koko päivä. Ei, mutta niin se alkoi eilen 8:00 se season. Tää. Mennä hetki, mä saadaan taitoa. Hei, mennäänkö 3v3 siellä? No en mä nyt tiedä. Jos teille se rankki vielä vittu. Ei oo vielä, no. Mutta... Mut se on se elo. Se haittaa vittu, mennään pelaa. Se haittaa, kun se on se elo. Sä oot tommosia vitun nössöjä. Voidaan mennä unoreen. Mä reportaanpa sun tiimi, vittu nössö pelaa täällä. Child abuse. No. Hold on. Joo, sinä te reporttaa, että opias puhuu lapsien abuseamista. Viimeksi sä saat mun nimen pannatukset täällä, kun olen yhtään. Mä saan mun veli, että sen mä saan mun veli saa nimen pannin. Miten niin mä joudun vaihtamaan mun nimen sun takia? No miksi sulla on sun nimi? No niin. Talk. Miksi reporttasit? Kellä ei ollut mitään ongelmia, niin kun sä reporttasit? Mä sitten tein, että mä olin ainoa, joka reporttas. No tiedän vähän. Sä sanoi, mä reporttasin sulle seuraavana päivänä. Vaihan nimi. Mut ei, mä oon... mä oon toi... Mikä tää on tää? Contributing to society. No. Joku lapsi olisi voinut toi etsiä sitä Googlista ja hyvä päästi. Ai niisti. Niin. On no, mitäköhän sieltä näitä enää Googlella. Oskaa vielä. Okei, okay, kannatakaan. Ei se tiedä, miten sieltä tulee. Pitäis kaikkiakaan laittaa nistipenikseen jutun Google täyteen. Et... Jätäks se OPS sieltä opis tän? Joo. Et YouTubesta omaa vaskaa. Ei. Mikähän eroa siinä? Mä tiiin. Tykkis muuten ikonista opis. Mä en nähä sun ikon. Sä voit kommentoida tänne. Mä voin laittaa chattiin jotain. No Santeri Lampo, oli se silmät, kulmakarvat ja suu. Koska on niin saatana sumeita, ne ei tahtonut näkyä ollenkaan. Oho, vittu sä oot paskelupies. Mä tiedän. Mä olen aika surullinen. Aika säälittävä. Se oli, mä tiedän. I know. Ainoa, mitä voi sanoa Topias on tämä. Handicapped emoji. Nice. Wheelchair. Se on mu. No fam. Ensimmäinen tommonen, jonka mä osoin. I just had to take it. Vittu, rekt. Mä en ollut valmis. Vittu melkein. Vittu tekee tyhjän maa. Ai vittu. Toika, ois pitänyt mun osu ottaa. Onks tupä sinne validi? Vähän. Invalid. Mä tykkään sitä, kun me puhutaan, niin mä kuulostaa, kun mä olisin sen korvan juuressa sanotana puhumassa. Topias puhuu silleen niinku täällä. Mä oon niinku tässä silleen. Nyt ainakin oot. Oh my god. Nyt on vittu. Pistin mikin lähempää. Vittu, kun melkein kussain vittu mä en peli. Nyt ois hyvä Hessu hopoimitaateet, et... Huomenta poika. Otto menee vessaan, niin melkein kusee.
On semmonen ujo pissa. Tää kuulostaa tommos, kun saisi tulla vittu kärpäselle. Niin. Tää on se suulla tehty ääni. Motor mouth. Kuuluuko se kovaakin, vaikka se ääni pieni? Paskain. No ei, mut silloin kun sä et puhu mitään, niin se boostaa sitä ääntä vähän. Pitäis kattaa, mulla on ääni pieni tähän hiljaisella. No jaa, ehkä vähän, vähän korkeamman ehkä peli ääniä. Vaan. Sit se kuuluu oikeesti hyvin. No siis... What the people want? Eikö se voi säätää mitä vaan? Onko se semmoset, kyllä mä ehkä mieluummin kuulee vähän kovempaa peliääneen kuin mun oma ääne. No, voidaan me sitä säätä. Katsotaan kuinka sä sit jaksat kuunnella sen sekuntia kauemmin. Itse vaan moottoriin. Ei, mä pelaan motormaut. Jes, vitu helppoa ilmanen. Siis on ensimmäinen mainen, let's fucking go! Päällikkö. Ei tulee topias näin, jos sä et paija. Jaha! Mä ottisin vähän kovempaa. Onko hyvä kuulla hän? Kuuteeko mä ajan? Mikä toi on? Ripulit, ripulit. Ripulit märkeä vikkaa. Se on sun moottori. Se on parempi kun mä en liiku ollenkaan. Hei, onks sä? Vittu pelata. Tuokseni! Mä kuuntelen. Kuinka? What the fuck is going on? Mupihan se on gameplay vai master mode? Siis masteri on niinku laittaa kaikki. Masteri käyttää kaikki. No mutta onkohan... Gameplay on varmaan kaikki hypyt ja kaikki. Mutta kaikki niinku mitä paitsi musiikki on päässyt kuitenkin. Mä veikkaan sit kuuluu efektejä niinku. Oho. Oho. Suoraan sä päin. Suoraan. Mä dön persiin siin. Mä näkö. Mitä ei ole. Paitsi. Eikö. Oh no! Hei, mun se Clownfish-programmi on alkanut toimimasta. Fisk. Fisk Brasil. Sitten mun oli pistää ne pikemit. Siihen. Rap. Rap rip. Mä näin just, että oli Skadullekin tietysti, että unohti laittaa, kun se pelas povia vaan koko ajan, niin tuli klassikin. Unohti laittaa pitkään. Tertis. Siellä se lepää, ruumis pohjalla. Moon. Onko moi hei? Joo, siinä on kret pääs. Mulla on 84 kattoja ollut yhteensä mun streameissä. Mitä? 84 kattoja ollut yhteensä mun streameissä. Ne mitun määrä. Yhteensä? Niin. Mitä? 24? Niin, yhteensä. Missä sitten on sun lasten pornopelissä? Näin. Weekly Wins, Tenneri meni. Yksi Overwatch, jossa oli 13 näyttäkättä. Ne muutti totakin. Pitäisikö munkin striimaavat? Muutti ton ennen lukijat. Hei, kalkkuleitte. Ei vittu. Niin. En ole yhtäkään laittaa.
Tässä nyt on vittu semmoset 3-4 kuukautta sitä oikeastaan tehdä, tai 3 kuukautta. No, se on kyllä totta. Ei tuu käytettyä paljon. Hyvä, että vedetään. Pitää sitten päästä ihan main autolla, Octanella. Kommonen standardi juttu. Oho, se on tehnyt. Fuck. Enkä ole bullshit. Mulla oli back. Taas kahvi, mitä? Mulla oli taas kahvi. Tästä voi tuossa uusi main kahvi. Mennäkö? Broker. Oho, mun tii vaan pitsata sen. Nei! Teivas. Paskia mä tänä aamu. Tänä aamu. Ammonit. Pitteri on se seinä välillä. There we go. Don't think I'm not trying to keep him alive. I'm just gonna make him. Onko toi kind of steel vai ei, mutta... No, no ei tässä oo mitään. User disconnected from your channel. Tää diskanssaa. On nyt. Mitä tää pallee luokaa? User entered your channel. Hello guys! Mitä teet? I am doing it. Alright then. Ah, se voi käyttää monta kertaa sen kalkkuletin vaan. Jaa! Eikö ei, on se 10. Jaa, se laittoi sen vitu old fucking clone fishy vai mikä vittu oliko? Old fish. Aa. Hello? Ei mä kyllä, ei se kyllä ole päällä. No äsken kuuluu demon from the depths of hell. Mä kuulanko. Mä kuulin hetki. Se oli vaan niinku brr. Onkohan tää säädyttänyt mun asetukset? Onhan tää. Mä laitan champion boostin käyttöön. Taa! Sitten ensimmäistä kertaa. Fucking go. Sitä kummankin tiimet. No tällä tiimellä se Octanus ei hieno. Mutta tässä se ei otti kyllä sitä. Sama kuin Cometissa oli musiikka. Se niinku laajentuu. Octanus on mutta ei tuossa. Tyärsittävä äänikin on tässä. Brrrr. Bzzzrrr. Oi oi. Sain toimimaan taas. Kongraats. Ken toi nyt on? Tää paskaa vai?
Tis, vittu, kato nyt tätä. Näkö kuinka vittu leveä toi on? Tää kohta me sijasta vittuun. Mikä se on joku amerikkalainen lentokone kaapu kiväärää vittu? Joo. Streamissä vaan. Look at this shit. Miks toi bronssihan on lyhyt? Vois päät. Bronssi? Niin bronssin boostin on lyhyt. Koska bronssista mä en yhtäis. Niin ja se jatkuu pidemmälle toi näissä parannissa. En tarvitse. Sä et nyt paskaa, niin se on pittuinen kyrky. Bronssi on alempi ihmisluokka. Interesting. Woodcatin tää moottori on myös. Vulkin moottori ääni. Woodcat. Ja the amazing, the incredible Vulk. Siis kun kuuntelee streamista, on tää hyvä. Oh, that is still this one. Onko sitä ihan siltä, kun Topias olisi ripulilla jossain McDonald'sissa? Mikä toi Rat Road on? Rat Road, Topias. Lol. String trim. Se kuulostaa melkein semmoista niinku lasteelta tai leuruhan leikkuu. Jotain kärpä sieltä korvassa tää string trim. Se vittu sähköistä surina. Kuulostaa se kun joku paskois ripulilla sähkölinjan päällä. Sätisissä rätisissä tuu ripulisellä. Täs kun mulla laittaa livestreami pelkästään mun kissasta vittu, kun sä täällä haluu huomiota. Leipi. Onks se kissa huomiota vähän? Leipi. Hyi saatana mikään. Electric saw! Laita se! Liestä kun voi olla. Niin, sieltä kysti. Olisiko siellä joku snoring nyt? Joku kuorsaa nyt? Ois hyvä. Sä! No, mennään elektriin saa. Ui, totta kai korvii. Mikä oikein kahvi? Otto. Muistakaahan kaikki, että Topias on pedofiili. Sinä on your boy. What? Mitä mä kuulin vittu Bounce, sinä on your boy sticks taustalleessa. Au. Oh. Mites kaikki hienoja synttärilahjoja teillä on mulla? No mitä? Mitä hienoja synttärilahjoja teillä on mulla? Synttärilahjoja? Niin. When? Perjantaina. Kytset? Oskari vois antaa mulle, saa se vodka-pullo ilmatteeksi.
Ai, ja sattui nyt korviin, kun tää käynnistyi. Mennäänkö me sinne Nikolua vai se ei oo sanonut itse siitä? Se pitää olla Nikolta kysyä. Mä ollaan tullut täällä, ei kukaan. Mä pistin just sen takia, että Niko voi vähän sitten sanoa mielipiteensä siellä, mutta et tullut mitään. Ehkä se on hiljaa ollut se, että please ei. Vittu ottaa korviin tänne. Tuku se just niin, pitää ottaa. Okei, asiat. Timo vittu 19 grams. Et tässä on tähän kuopeen. Kaunista. Riippuu. Jes, totta jätiin! Auttakaa! Mitä vittu? What? This is so fucking confusing. Se oli Moira. Ai saatana. Moira te kirjoittaa. Jes, totta jätiin! Auttakaa! Kirjoitetaan sinne. Mä pitäisin kirjoittaa. Soita vielä meni niiden pikkupoikien. Niin. Mä tuun takaa. No niin, nyt sä sitten luit tuikautit. There we go. There we go. Jästu täti, auttakaa! Sulla pitää muuta kirjoittaa, että jälkeen. Mä kiks se menee itse. Tuossa on ennen puusta. Fuck! Ai fuck it up. Mä tuommosesta kylvästä oikee tykkää. Kosta niinku kun äänikirjaa lukee. Harry Potter ja Voldemort. Älä tulivapan sperma! Ei tää on väärä versio. Mä tuommosesta kylvästä oikee tykkää. Se on hyvä. Hyvä laatunen jo. Se on täydellisesti. Onks juutalainen? Tuuko mä hakkaan sen? Otto! Tulee jo, tulee! No, mä tiedän, mä oon sama puus. Syötin. Joo. Timo Manuali, vapaan spermaa! Se kuulostaa suoraan vittu jostain saatana... Suoraan vittu APMM gamingin vittu videosta saatana. Vanha viskat. Kuinka hevoset voi? Ivetkö kyrpeä? Siis toi on niin mitä härsää, että kuulostaa siltä, että joku on just nyt teeset puhuu meidän tästä. Teeset ja vittu... Well. How couldn't you love a full Finnish team who are doing that hard and playing that consistent at high level? Voi voi, Joni, mitä teet? Oi, oi, oi. Ja näin, bitch, on parempaa. Dumbledore, bitch. Aivan niinku äiti teki lapsuudessa. Electronic hentai. This is not a cheese. Vitti kun se syöttää sen. Mä ajattelin, että se lyö sen ensiksi. Silmät häikäys syytä on... Oh no! Tää on kyllä paras. Tää on kyllä high quality streamin toteuttaa. Haluatteko te miettää tietä, millä tästä saa high quality? Ei, tuo on sorsa! Ei näin. Oho, tää yrittää jotain. Vahinko. Mikä pelaaja? Hei, ruulunaan, missä oot yksi? Me ollaan ruuluvanissa, jos mä otan sitä takapäin. Vai se on? Tuliko topeekselle banaanit jo? Ei vielä. Muistitko laittaa kalkuletiksi? Mä lennän, mä lennän. Vittu se tuli, mä oisin saanut sinne. Why now? Try hard.
Thomas Testament! Tuli. Tuo vähän puhuttu. Nooo. Au. Vähän huono alkoi alussa meillä. Aluksi totes varmat bändit. En tiiä. Onks varmaa? En tiiä aluksi. N-word. Fucking in the game! No niin, there we go. En ymmärrä suomea. Hahaha, tuo vittu vielä pahempi! En ymmärrä. En mä meinaa, että ne ei ymmärrä, vaan YouTube. Onks ihan varma? Oo, en mä nyt niin ilkeä oo. Beep, hillu, miss lukeri. Full of cock. Aivan. Joo, niin paljon on kiellettyä sanoja tästä. Ei. Hetken aikana. Fui vittu. Nytkö nää on taas tässä kohtaa? That, can you pay me in advance? I'd be happy to support your site, mister. Of course, sir. Alright. Naurat vielä ottaa siihen itse. Champion, vittu. Oh. No, hei. Ollaan mekin. En oo. No ei Dootessa, mutta. Mitä hei? Mä tein sen. Joo, hei, miten kuuluu? Sä tiedät, tässä tulee huutomerkki challengeihin, kun oon tehnyt jonkun nyt. Ja mä oon pelannut 3 mudcutissa. Nice. I can play mä pelaan, mä oonkin pelaan vielä mudcut. Mä en oikein pärjännyt. Itseasiassa mä en kyllä vähän moottori. Ihan vaan korvien. Pistää ehkä mudcut joo. Suosio. Oi. Ai niin, ei mä partut. Hyvä, että mä en hakenut peli. Ah. Kävi sitä tuulettiin nopein päällä. Yritetty Lucifer. Tää on kyllä hyvä, että tekee mieli taas vähän pelata tätä peliä niinku enemmän. Mitä sä nyt menet tekemään? True that. Siinä olisi topias sulle hyvää, kun subscribe tai follow ääni. Mitä sä menet tekemään? Se olisi kyllä just. Joskus. Tai vielä parempi. Yritetty Lucifer. Mikä? Sinä, joka olet piisaa isä. Anna minulle voimaa, että pääsen harmaan kiven lävitse. Niin. Niin siis se toinen kerta oli tässä, mutta... Mä ajattelin, että se eka oli. Mitä vittu Google ei ole täällä pitkä aika? Missä... Olihan se siellä eilen, kun mä striimasin Overwatchin. No vittu, että... Silloin se oli täällä. Kävi täällä. Oh, ups. Pallo on täällä. Joo, toivottiin pallo. Jääpä pomm. Eiku pussi. Pomm. Samman set on sapte bomb. Miks pommi on meidän spawnis? Miks pallo on ylämmäs? Mä haluun pussi. Bang with the boys, tai joku vittu techno remix. What is this shit? Ei. Mitä sä selita? Oh no. Oh yes. Tää on sitä boosti. Tää siis on 11 boosti, kun täältäkin rippulat oikeesti. Joo, ihan kato herra. Mitä musta ärsyttävää, mutta yhtään vähän rippulit. Ota puhuttu. Far. Oh, oikein vittu ohjelsi maan. I've been bumped. The ball. Helsinki täällä on täällä erilainen playing with the boys versio tässä Rocket League. En mä kuullu niin alkuperäistä. Playing with the boys, aiku äijä rockimeininki.
tätä sovittaa joku satana elektronik. Onko se sama biisi, mutta eri versio? Sama biisi, mutta... Onko se sairaus, kun lähtee hakkaamaan? Tuu niinku elektroninenkin. Joo. Tässä on joku muija laulassa. Näikö se kun lähellä se on? No niin, mä oon spugat. Let's go. Oon spugat. Mä oon spugat. Toivon tähden! Tikussa meni ilti oikein sarjan. Tuu. Okei. Mä osuin siellä palloon. Merke, oi arvi! Ui saatana. Niin mä räjähdys siinä alussa. Pitää ottaa paita pois. Pekka. Tuu Discordia ja pistä kamera päin. Mitä? Mitä sä sanot tästä? Mitä tapahtuu? Kuulemma Discordia kameraa päälle, mut löytyykö sulla kameraa? Mä voin. Mulla on kamera. Tuu kamera versio. Oli ja mullakin, mennäkö Discordiin? No mä oon täältä Discordi sitä. No en itse asiassa se Disconnect tässä puhuu. Jei. Ja se meni afkiin, niin kyllä sinänsä voisi, mutta on se vähän kringkeä. What? Et jos mä en miskeisi täältä kamera päällä, tuli jotain toisen. Drop is CSK powerful nation. Miks te niin tekisit? No home. Just talking. Face to face. Siis koska? Nyt? Ei. Siis tekisit vaan niin randomisti? Niin, ilmeisesti. I'm confused. In that case. All right then. Oho, nyt ei mene kyllä oikeaan suuntaan. Do something fucking up. What's that, että mulla oikein? Niin, ihan justiin kuvittu. Hän radiossa. Jarmo Rei. Jop! Hän radiossa. Jarmo Rei. Joku steal my kansa! Se vielä tää on oikein case täällä. Jarmo Rei. Ai että, mikä päin. Juket, spuket. Eikä, mitkä on vähän reikä? Mitkä se yleinen reikä? Mikä? Yleinen reikä, näinpä. No niin, paikia. Dinosaurus! Ottakaa kyllä edes. It's very... Aivan. Tule. No tule. En, ei. Jeito dinosaurus tekniko. Okei. Okay. Se saa riittää hauskoista. Loppuu pätkät kesken, mitä kehtaa soittaa. Täällä kävi vissi joku kattaustopiassa, oli hetkeäkään kolme katseet loppuun. Mulla oli kyllä katsoa tätä kolme. Mä en tiedä, että mun streamkii voi vaihtaa yhtäkkiä. Tiedänkö sun vaihtoon? No, mut kun yritin striimata, niin ei mennyt millään päälle. Mä miettii, että miksei sen. Se on jo vaihto. Pitäisikö mun täällä promoottaa itseäni tää listopes? Sen ku. Tipu! Joku vittu... Nopeas, miksi mä moderaattori? Laitat sun siihen niinku... Asiaan... Pistän nyt. Tai vittu... Mä pistin sut moderaattoriks! Ehkä mä en oo YouTube, kun mä en oo vittu tehnyt YouTube sinne. Pitää laittaa Topiaksen kannu sinne sun vitsi niinku... related channels tai tota. On jo kanava, suositukset Hepe ja Raymond. Joni on Juise Leskinen 1. Sitä käyttää jäähyllä. Joo, ehkä mä laitan, mun toi linkki on niin vammainen. Creepy. Mä 21 vuonna tehty akkoutti Minecraftin peleihin. Nyt on, sä oot valvoja. Valvoja! Tais, nyt mulla on frentsi. Nyt se olis taas kolmea kattajat. On sit se lasketaan taas kahteen mulla. Täällä on tämä ihmisiä. Tämä voi tehdä, voiko mä ottaa itselleni banaania?
Tää on niinku... Famous now, woo! Tänään ilmestyy yksi tyyppi hetkessä aikaa. No niin, minä! No mutta, kuka se kolmas sitten? Ei, yläpuolella topii. No se varmaan minä, Otto ja sinä et käynyt tänne. En mä oo missään. Ei oo käynyt. Sit se joku YouTube-armiin tulee katsoa, mitä täällä huudetaan. No joo, se oli kyllä bännännyt mut siinä kohtaa. Eihän ne ymmärrä mitään, kun ne ei oo Suomesta. Varmasti koska... on joka maasta yks on YouTube-työntekijä. No YouTube-lähdin tuskeen somasta maasta työntekijä. Koska ei oo sanoja mitään voi ymmärtää. Tossa mitä tuossa sanottiin monta kertaa. No, se on lisää? Ei. Wow. Oh man, look at my hand. Tää ois ollut vielä apua, mun on Anders Fistemi. Ajattelin murhata pitu, niitä. Pitu, mä oon huono. Aavameren tuolla puolen 1 ja 2. Are you fucking with me? Pike stick. Hitler 1-5. 1-5. Sitten on kun 90 eri Joni jotain. Joni heittää avi, Joni imee, Joni kyseenalaistaa, Joni laulaa, Joni leikattu, Joni löysi. Joni laulaa, sen mä oon kuulla. Joni menee. Olettamme, että mä oon saanut sen tosta kulmasta jotenkin. Joni laulaa, Joni laulaa. No ei oo, se ei oo hirveen hyvä Topias. Mä oon kiinnostaa. No, no se on kuhammu. Joni enää tuu, mä lukun. Käytään kattois blööristä. Noniin. Oh no. Mä katsoin, että se mennä. Näki. Mitä tää on maata? Hakuun on matata. Vaihdetaan maata. Jaa. Ei. Kato hetken, että sä ohuit sen. Ui, saat. Mä luulin aluksi, että se oli ihan oikeesti, mut sitten se riivui, että se on se hold on. Onks tää mun? Joo, totti kai tunnistaa sun aivastuksen mistään. Ai. Morsi se kannabista. Aha! Mä väistän tiedä. Siino, jatka. Vittu toi tulee, jaa, ei se haittaa. Luppaa kun heinän syöminen. Tekeminen ei ole niin helppo. Tänä tuu. Tää on ne pienet oota kaikkeen. Topo on seessä yhtäkkiä. Oh fuck. Kuuluu siellä kyttö joku lähtee oikein. Ja niin saada laulaa. It's good. Are you ready? I'm always in the manic. What's for this? No, se oli hyvä, että sä opuit siellä. Aha, ei tuu. Vittu helppo. Hai iskosta. Mitä tekee? Siis kato niitä. Sitten pampeen! Hold on, liittute! Kummakin lähti boostilla. Niin se kläppi. Mä tein ku vittu ihme satana. Mäkinsi. Back dead. En oo uudestaan. Mä en pinsa. Pelkkää paskaa! Vittu kun Oskari oli niin mä en tossa elänyt. Oskari on niin kunnellinen. Oskari on muuten pian kotona. Onko se kotona? Se on jo kotona. Mä en jaksanut eilen tehdä mitään. Niin. Ja, mutta onkohan sillä niinku ihan töitä niinku kuski. Tap yellow! Ei se ollut töissä ennen kuin se saa. Anderpas. Eikö? Ei, se oli... Sehän valitti täällä, kun ei sillä ole mitään. Oh no. I think I'm happy about that. Oliko se Oskari muuten niin kauan? Olisiko se Jonilta? Ei, kyllä se oli Oskari. Oh no. En oo nopeita. Minun tää lähden. Pittu, Barbara. Ja boosti kun heti kaikki, et sieltä pitäisi boostara vaan. Vittu kun toi tänä suomalla on ihan vitu. Bonsort the fuck. Oh, not like this.
Tos on ollut piru hyvässä, että on vähän kovemman osuma siihen mulle, ja sitten mä oon jatkanut siitä. Mä olin just niinku pysähtynyt, niin ei vittu pysty. Mä yhtiin raavin päätä. Oli vähän liian riski hyökkäys. Ei, mutta se on ollut hieno. Kuvittelin. Kuvittelin aina kettä muihin siihen. Hieno streamikamma. Just fucking taking out the trash. Let's fucking go! En ehtinyt tähän mitään. Mä tulin niin nopeasti siihen vittu. Premature violation. Ei toho ehtinyt millään nyt. Vitu helppoa. FF. Kick is the biggest kick I have ever seen. Vittu, mulla on 5 maali. Okei. Okay. Oh shit. Okay. Tullaan jo perkeleen. Pitäis tulla jo perikin. Näinpä. Pitäis tulla jo perikin, niin Oskari. Näinpä. Oi että. Oi. Oops, I'm up. The fight of naked prostitute. Prostitute. Brass. They're made of brass. I'm banging ass. Sanos. Mikä kiinalainen mafia mua kyllä? Amen, brother. Au. Ah. Olis black car. Viper optic kohta tvernalle. Frost bite. Ha, väri ei ole. Jep. Frost bite. Parempi kuin reil. Se on very good. Ihmeen palkut tää on vasta 3. Katsi päässä. Ai mitä veri yreere. Ne. Ah, mulla on... Sama verran olis. Mä tein silloin viimeksi kun pelattiin vähän. Mä oon 3 on kommentari. Raidupinilta. Hiihii. Ani musiikki. Se ei yhtäkkiä katoa vaan jokin. Mä vitti laittaa kun se ku... Pystytkö sä jotenkin muuten, että joku ikkuna ei kuulu striimiin? Tulee! Usko herran sanaa! Miska? Varmasti jos tää on pystytty. Saa säätämään sen niin, että vaikka jos mä kuuntelen Spotifyta, niin se ei kuulu striimiin. Oho, no nyt on kyllä. No, sä voit joissain softissa säätää niin, mutta ellei sulla ole erillistä äänituloa, niin se on aika vaikea. Kato laittaa kalkuleetit, ehkä sä ottaa sen kalkuleetit. Oh, nice. Well done. Yleisesti ottaen topes sulla pitää olla semmonen erillinen äänikortti, joka rekordaa ääniä sun koneelta, että sä oot estäs... 5 kattoja! Huul! Huul! Ketä täällä on joku sun vanhemmat siskoja veli? Mäkin laitan vielä, niin tulee 6 vittu. Mulla on mun veljestä, joka ei ikinä syntynyt. Pitäisikö mun laittaa tänne tää... Jo Oskarin Jeesuksen sanat vittu? Täällä on Hepe-niminen tyyppi, on 2023 tilaa, se ei oo vitsi sinne. Ei. Mihin ne? Sulla on 23 tilaa. Laitan sen linki otto tonne jo chattiin. 23 ja sitten toisella 22. Aha, okei. Okay. Se... 2 season 11 Grand Champion! Halo! Me oltiin... Äsken oli season... Eikö, oliko se season 13 viimeksi? Eikö, season 1. 11. Siis viime... Nää on viime season Grand Champion. No, Grand Champion viime season. Ne. Mitä no, vittu? No, ne pelaa rankkaampi pelejä.
No joo, mut mitä vittua? How's this fair? No, meillä on Grand Champion, niillä on Grand Champion. Last Testament! Missä on meillä? Koska ne pelaa rankadei. Nyt katsotaan, että ansaitseeko ne sen rankin. Sen takia on täällä alempana. Miks se tulee? Niin mä imen sen takasin sen. Murru. Se kuulostaa just sieltä, että mä imen sen takasin. Miten mahdollista? Siinä oli hyvä väli, kun sä ajattelit kahden kerran. Mä editin sen väliin hyvin. Hei, mä karkasin scratchat. Varmaan se kimpo on noin. Nopeasti ikkä sanoa karkotus scratchat. Häh? Näköjään jää yks karkata. Kuvaa. No, Blender. Sä oot jää suulta! Otto Viiksillä, ehkä mä. Otto Viiksillä. Joo, kun mä kalin vain. Sä olit. Ei, Topi, sit kun tos kolmata mukaan. Jotka karkotti kaikki. Hei, miks muuten musta tiimi ois nolla katsoja? Mä oon spesiaali siinä. Oho! What the hell? Onks tää skipsirapina? Joo, näköjään. Näköjään mä oon. Kenen hengitys saa kuulkaan mittiin? Thomas. Lord Luke. I am your father. Se voi asua mun oma hetki. Possi. Why? Koska sä menit palloon, kun sä olis mennyt palloon. Joo. Kaks mummo meni palloon, molemmat lahti. Se menee pallon kohti ja sanoo take the shot. Mä ajattelin, että se ottaa sen. Noniin, siinä on. No nyt te tyyppi. Kampi kumpi. Mä tykkään lopas noita sun infosta, mitkä meillä näkyy tossa rullaa nyt yhtäkkiä. Tykkää info. Niin, packet lossi. Aa. Fightit, bufferi ja fysisreitti. Aa, ne näkyy koko ajan siinä. Mulla ei näkynyt. Näkyy siis... vaan vissi onko moderaattori. Siis tossa on, siis on... Aa, siis missä? Siis tossa oikeassa reunassa näytöllä. Joo. No koko ajan siinä. Tähän se on tää pelin oma. Onko? Joo. Nice. Statistiikka, et näkee jos alkaa lakaa, että missä jo. Hypee. Tätä on jotain mitä syyttä, että olisiko omaa paskaa taitoa. Impossible. Lakaa vähemmän nyt stream. Ei, mitä tää on? Oh. Mä lentää sen. En jaksa enää tänä yönä. Se on sitten raistos. Nice. Onks mä vähän jalkapalloa? Auttaisko sun pelitaitoja? Sähän mä pelaan. Mä en tiedä, miksi mä menin siihen. Mitä syytä mä. Mä tykkäsin, että mä katson chat participants. Pelkkä hepe. Kukaan muu ei mukaan ajattelema, kun mä ite laitin chattia täällä. Ei. Nyt se sanoo mulle, että joo, että sä oot näköjään uusi ihminen tässä olemassa. Annakkoon lisää optiona, sit se muutti mun tekstuurit erilaisiksi. Mä voin laittaa lisää invomerkkiä erinäköisenä. No kyllä ihan saman näköisen. No sit se vaihtui mun chatin eri. Vaihtui live chatiin, mulla näkyy kaikki, mutta se on pienempi chatti, niin on eri koosanoja. Se on parempi, koska se normi tommonen inva näyttää, että se istuu siinä. Toi merkki näyttää siltä, kun se on niinku menossa ihan vitun kovaa silleen. Come on. Dudes on yli silleen. Ristikkoa vaan takaa. Nisti pistin pistää. I get the boost for this shit. Okay, no, mä ymmärrän. Don't fight your section. Älä tuulettaa, kun tuuletin pelkeä. Huomaa, että Otolla menee kovaa vittu, kun on semmonenkin hengitys, kun pelän tila vaihtoja on. Sultaatte, kun on hyvä ja se... Häh? Niin sulta, kun se on töpär, niin se on matala hengitys. What the fuck? No se on pieni. Onko mulla niin herkällä mikki? Teekö sä valio vähän? No mut se kuuluu tosi, ei se oo. Ei sitä oikeesti huomaa kunnassa, ei se.
Älä mennäkö. Tuo kun mä just mietin näitä modeltoja. Aika hyvä, hyvä champion niin alku. Mä laitoin tuon. Nyt tulee kirjoittaa, nyt se kirjoittaa chatti. Nippeli nipe, nippeli nipe on täällä. Niin, niin. House on nippelus. Ei se oltu kakkosia. Saakeli. Tässä kirjoittaa Diamond kakkona siis. Niin, mutta sä sanoo Diamond 3. Miks mä pelaan Diamond 3? No, mutta onko mä Diamond 2 siis? No, siis mä oon doblis, joo. Hello, Rocket League, stop it working. Ah. Tätä ehkä loputaan haku. Ah, niin, Diamond. Siis Diamond 2. Ei mikään kolmo. Niko on täällä, what is this? Get some pihdis to pull me, go away. Wow. Ah. Väärä peli, Niko. What? Niko, you were like, what? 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 Kahvien kanssa uudesta. Mistä hän haku? Vai? No joo, periaatteessa. Perfect. What? Mitä Miska, mä oon pelaamassa? Mitä? I am play. Eikö mä sanoin top Nikolle, että menee pelaa sua? Onko Otto paikalla? Ei nyt on aika testaa. Kuulemme tuotin läpi. Laudi de Bobmeister. Pop the builder. Kuuluko jotain mikki hyvin läpi, kun mä vittu vedän sen päälle? Oh no. Ottoa. No furries. No furries, mitä? Portaatti tuli muuten Foxkinni. Tää oli oikein kunnon furry. Kettoskin. Kutsi osti sen oman. Kutsi. Niin, kutsi huivi. Tyyp, Anttonen. Kas mä pelaan. Joku mokapperi kaveri. What the fuck is se näin Anttonen? Mokapperi, hyvä ystävä. Pelaan Fortnitea sen kanssa vähän. Oh shit. Yes. Se on niin häiritsevä, että nykyään aina jos kuulee, että joku pelaa jotain, niin se pelaa vittu Fortnite. That's so fucking sad, man. So sad, bro. Kato! Ei oo nää niinku... Ei! Perkele! Siellä on... En mä joka päivä tolla siellä. Ennäs joka viikko. Mä joka päivä töitä tein. I'm both starving to the fuck up still. Hold it. Hold it, look it. Mä etin vähän hallinnas. No. No. Wait, to bucket loss. Miska, mistä lähtee Minecraftissa ollu? Wololo easter egg. Oh. Häh? Musta punaisella back... Tää on servokuukko kuseudussa. Mitä on tuo setä? Kuka servokuukko? Tähtiä Minecraftissa on ollu Vololo easter egg. Mikä vittu sen nyt on? Siinähän on niitä... Saatana niitä random äijää. Nää on vähän niinku villakereita, mutta on sellasii harmaita. Wow, come on bro. No niitä... No mä muistin. Nää on villakereita, mutta ne näyttää erilaisia. Ja se siin perus villakereita. Niin jos se... Okei, okay. Tästä reisistä. Jos sellasen lähellä on... Tota... Mitä se väri meni? Miksi se sinisestä punaiseen? On punaista sininen. Punaista siniseksi ylös. Niin, se, jos se on puna, jos se on lammas, joka on värjätty punaiseksi, niin sit se alkaa heiluttaa käsiä ja huutaa wululuu ja muuta siis. Mitä se ensin oot vetänyt? No niin, mä katsoin videon. Eitä, joku easter egg, best easter eggs on oikein, että se oli yksi easter egg. Alright. Ihan muuta. Evoker. What's up niin, guys? Niin, justi Evoker. Cares here. Nää on monstereita. No, mä vittu, ei ollu se kulmaa, niin oli pakko tehdä noin. Walker is not engaged in combat and mob griffing is set to true. It will change the walker of any blue sheep to red.
It signals the spell by producing orange colored particles and making a wololo sound. Ei. Okei, okay, vaan puhtu. Kaikki miskä hieno. Mitä? Ei kaikki hieno historiikki. Ei. Oli juu. Paskiainen. Oh, tänne ihan. What? Hello. Me ei toi pallosta. Ei, ku vittu mulla ei ollut rullaa just. Kyllä me ei toi pallosta kuitenkin. No niin, menenkin, koska ei ollut rullaa vittu. Suoraan sille. Ihan täydellinen syöttö. No missä ei 3x pussista tuossa. Kuka on drunk, Niko? Häh? Who? Niko kirjoitti, you drunk mate. Who is drunk? Mä oon näkökö selitä, että se on pasko. En mä selittää. Five fever special. Onko nyt aikaisin, että five fever special? You go fucking naked and sold the life. Nice. Yes. Mä selittänyt mitään omia, niin mä selitin kuitenkin ihan järkeenkäyvää. Tuli vaan mieleen jostain. Tähän on semmonen monesta hullusta. Mut muistanko, miskä tykkäs sitä vololoitusta niin paljon? Ei. Paskien. Mitä ihme? Tänne. Ois. Oh no, se oli ihan täydellinen syö. Nyt onneksi ei oo mitään 10 kattoja. Mä! Yli saada 10 tuota, mut se nyt on ihan olematon luku mulle. Taito. No niin, alpaa! Nyt. Vittu on olla boostia, vittu antaa palaa, joo. No, se oli ihan hyvä syö. Se oli hyvä yritys. Se oli paras yritys, mitä voi olla vittu. Tai paras, mitä yleensäkään on niinku. Jees, no niin näin. Kaiku. Millä lailla? Kokieku. Kenen ääni kaiku? Ai kyllä niin, se on huoneessa kaiku. Tai talossa. No joka on huone. Kun huoneessa, talossa. No niin, on talo opäkin, se iso huone. Jäi älävän Kiko Wenk. Hello. Se Jerekin asuu vissiin niin aika lähellä tuo. Laihialainen 98, joka Painialainen lehmä vittu. Vittu on hyvä! Tää on meidän pelä. Nyt on ihan. Oli vittu kovin maha shotti, mitä mä ikään näen. Mä niin vittu ennäkö. Mikä paran maksaa? Big belly. This way to win. Para. Ei mitään. Yes, just se. Varokaa heikkoja jäitä. Mummus. Mitä mihin päin Palosaari saa saa, mutta... On Palosaari semi iso. Very Icelandic. Yes. Very. Ulur. Ei nur. En tiedä mitä sanoo. Tämä mikä tää oli vai? Oh, oi. Meidän nimi. Tai tiimi.
Jaa. Linjur, linjur! Bravo. Pikku poukki sieltä. Pikku poukki. Takatouppo kaikki. Joo joo. Tulee keskellä uudet. Ai tukka, kun se osuu muu. Ha! Osoin siihen. Vittu, vittu, vittu! Pousu tippu! Näin se on. Ei se vet kaikki pikkuhousut tämä hain. Vittu, mä ootin näin. Mitä sanoit? Ei kaikki pikkuhousut tämä. Aivan. Tuo on ero. Totta te bändimästerit. Siinä saattoi käydä jotain. Miksi menit mutella meskä? Tää? Miksi menit mutella? Mä vain syön täällä samalla, ettei se tuu mikkiin. Rouskota tätä kunnolla. Kyllähän mä voin joku jää mykillä, kun on ihan joku. Ai kuolettiin striimiin. Fucking social eating. Miska tulee fullscreenin Discordia, mä striimaan Miskaa. Sitten vielä tarvii sen kiittää. Syötänkö se kissallekin sitten vai? Syöt kissaa, joo. Se on sitten oikein kunnon mukka. Kumpen, eiköhän? Hello. Hei, käytti on mun torjun. Ei, ei, ei. Mulla on nolla pistettä. Ei niitä. Sä et oon sen. Paskiainen. Hahaha! Mä ajoin sitä päin. Mä niinku annoin sille vaan vauhtia takapäin, niin se reaksii. Suoraan päin. Joo. Älä nyt vetää suoraan maaliin. Ei, toi ei oo tuolta, ei oo mahdollista. There is no way. Tässä se on. No taas sieltä tullaan. Ei oo. En saanut sitä. Mun pisteitä mä tarvin. Saat. Veit mun maali eka tästä. Joo. Kato, ihan, mulla on ihan suora kulma, sä tuut sieltä välistä. Mä luulin, että sä oot sieltä aapaneena. I was just busy the opportunity that I had. Tää on niinku klaanimatsi. Hän teki enää väriä. Ah! Meidän klaanin väri on musta. Come on, herra Mäkki, minkä takia vedit hänen housunsa alas? Tuli vähän hyvä hetki veteen! Se fucking memoirs of the panty thief. Vittu, miksi olit housunsa? Piste. Pits, osaamia. Yrittää voittakin. Voi hakea pisteet. Oho. Siin. Se oli hyvä sen. Ei se nyt sen vika ollut. Sä olit sen. Oli. No ei, toi tänä sen. Eikö siis? Se vähän jäily. Oli sen takia, kun sä otit sen siis. Niin niin. Niin. Sä hävittäis vielä musta sen. Kyllä sen. Se on aina mahdollista meille. Tää on. Interesting. Interessante. Jäkär interessante på Rocket League. Det här är en dick uppe min ass. I think it's all.
Siinä on. Ah, vittu yritin kääntää ja vääntää, mutta silti oli liian aikaa. Mäkin pääsin vähän väätältä. Ai vittu. Tuli semmosiksi sosit hosohit. Onks lähen lehen suosta kertomista? Mä olisin vähän sieltä karku ikkunasta. Jope, missä on sun kuuluiset katsojat? Meilläkin näyttää kolme, se on ihan tarpeeksi muu. Vaikka yksi niistä on minä, mutta se on ihan tarpeeksi. Ja toinen minä. Niin, ihan tarpeeksi. Kolmas on varmaan Niko. Niin, varmaan onkin. It's enough for me. No jaa, totta. Silloin kun mä katsoin ekan kerran sitä sunhoa, siellä oli 12. Ja mä rupesin striimaa ouraa, että se ekan kerran oli 6. Se ei seuraa striimissä, se oli yksi. Se oli minä. Lomauttaa uusi striimi. YouTubesta pitää käydä hakemaan sinne kattoja ja sitten siirtyy Twitchiin. Ah. Twitchissä on helppoa, että se on, kun sulla on valmiiksi ihmiset, jotka tulee niin. Jostain löytäisikö. Twitchissä ei ole mitään, millä sä löytäisit ketään. Mikserissä on muualla on. YouTube rekomendaa hyvin näitä. Jos sä katsot jotenkin YouTubetta ja live-streameja, joilla on vähän kattoja, niin se ehdottaa sulle, että siellä on vähän kattoja. Aina mikä on ongelma. No. Mä haluaisin tähän YouTube-videoita, mutta kun mä jaksan. Joo. Taisko mä tähän joku gay-gruppi YouTubeen, Topia striimaa sinne, mä tein videoita. Backstreet Boys, let's go. Backstreet Boys. Backstreet Boys? Backstreet Boys. Mä en tiedä, pitäisikö vittikä laittaa musiikkia. Tulee copy strike. Ai että. Tietysti... Ei näin! Just voin mä laittaa tietysti nämä musiikit täältä. Mä en ymmärrä, miksi tää pitää olla niin paska tää vittu, kun aina kun menee tonne valitsee autoon, niin se vittu valitsee vaihtaa sitä presenttiä, eikä niitä vittu... Vaihtaa presidenttiä! Check section 8. Okei. Mä pistin musiikin päälle. Ei kyllä kuulu mitään. Vittu, mieti kun vois vaan Radio 7. Helppo. Voi loppuu vittu huomenna vai yli huomenna Spotify Premium vittu. Mulla on puheen siinä. I direct today. Ei kuulu musiikki. Ei kuulu musiikki. Noniin, missä kyllä ne ovat ruut. Onko se juttu vähän? Ei kuulu musiikki. Jankin pult. Tuluks sulla musiikki joka ei? Se mulla kuului ingeet. Häh? Always on. Missä? Oh. Mä katsoin, että sä olit siellä maalla. Ei vittu. Kuka ei näitä erota, että kukaan kuka saatana? Bullshit ass colors. Jaa, okei. Okay. No niin, there we go. Niin nyt on musiikki. Pääsitkö sinkeen musiikki? Joo. Ei, no, ei siitä vaan muuten copy strikeä. No etenkään, nää vittu free musiikki. Ehkä mä voin tätä kuulla. Valitatko sä mistään? Vahingossa kuulla. Vaikka tutkin nyt näin. Mä luulenko, että vittu mä näin. Ehkä tulevaisuudessa sitä mulla haittaa. No joku pala mun free musiikki. Tuo copy strike. Mistä tiedät? Tai fucking always free board. Or not uploaded. Ehkä mä nyt kuulen jotakin hyviä biisejä täällä. No, miksi nyt luulisi? Bangerit. Tunes. Ei. No, mä en tiedä mitkä playlist mä pistin päällä. Kaikki. Musta pistin ne kaikki neljä yli. Kai kuusi yli. Meni tänne mun kuusi mukaan. Ah, niin. Eikä. Mä varmaan ne kaikki, mitä sä laitat. Kato kuka toi heading on sä. Mä mäkin katon kuka et saat, mä oon kummakki. User entered your channel. Wow. Niko. Mitä? Niko. Vitu. Joku. Jäänä kun kuulee on vittu. Xylofon. Xylofon. Tämä on 9. 10 ottaa. 10 eri trackille eri stack. Noniin joo, Niko trollaa. Kuule trollaa. Okei, trollaa. Trollaa striimiä vaan.
Ei mun äiti halua kuulla tolla. Mitä sä saatana palvoja musiikki? Häh? Ameno, saatana palvoja musiikki. Oi ei jumala, tää hyvä. Tässä on... Okei, normaali. Oh no. Oh, joo, siis tää on vaikea käyttää tuo käppäri. Oh no. Käppäri on vaikea käyttää. Muutama sana. Oh no. Käppäri on vaikea käyttää. Muutama sana. Sänikohan ne. Pitikö striimi? Käppäri on vaikea käyttää. Sänikohan ne. Sänikohan ne. Sä oot. Sä oot. Sä oot. Sä oot. Sä oot. Vähän. Ai vittu. Kun on kaiju. Ai vittu. Kaiju. Kaksi. Mä. Oh. 4500 tyyppiä vähän edellä. Koskas mä pistin sen kuvan. Miten sulla on muuten noin pitkä kue niinku, vaikka siinä on noin vähän tyyppejä. Yellow. Yellow cheche. Mä näin jollakin oli joku 100 koo ja siellä on niinku 400 minuuttia. Sulla on vittu 9 koo ja vittu 300 minuuttia. Jot miks on sens? I don't know. Onko sama servo? Ei. No siis noin kuet on täällä ihan pituilla. On 5 asti. Ja kuues. EI! Mitä? Suliks se kuva? Mä painoin riski, et lähti siitä kuesta. Sain mun paikan takas. Onko mikä levä? Ei vaan tekee suuden tyypin, mä vähän servua sinne myös tuomassa. Raudi tykittää, että se on varmaan 30. Lisäri pisti kyllä rahoja. Huh? Lisäri. Jaa niin. No jaa. No niin, no, ei nyt varmaan. Jonkun verran ollut tehty skraperi varmaan, mutta aika paljonkin varmaan, mutta... Niin. No tosi moni on tosi, jotka ei pelaa. Just joku tai strip shroudeja noita. Varmasti innostaa muita taas vielä niinku kattoja. Vaikka ei siitä oo kauan, kun mä näen shroudi plus viimeksi vuonna. Se oli klassik betassa. Kyllä sitäkin aiksa niin. Jos sitä ennen se viimeksi striimas WoWia, se oli uut lisäys on tullut. Se oli viime vuoden syy. Ei mitä vittua, hau. Miten sä vittu sniikkaat hän tuossa lentä? No eikö se on sens? Mikä saatana kulmaushotti? Täältä, tuu bängi. Siin mä lännen. Joo. Oh no. Toivottavasti toi ehti mun tuolla. Kato mikä renkaat. Tuolla on noin hyvät. Suomalainen vetää 100 tunnin striimi ja tällä hetkellä tuolla nukkuu, kun se on vuessa. Kuka se herättää sitä? Joku soittaa, että pääsee pelaamaan. Sammuttaa striimi aina 40 tunnin välein. No siis siinä se olikin, että kun se ei oikein tiennyt. Nyt se on ollut striimi päällä. No herää, sammuu ei pistä päällä. Tai herät, no, 44. Joku herättää sen just kun sammuu. Voi olla, että jos näkee, että se on siellä nukkumassa niin kuin joku, joka tuli katsoa joku staffi, niin ehkä se, että niinku... Ei siis tarvitsen. Se oli ottanut yhteyttä sinne ilmoittaa, se tekee tolleen, niin se siinä oli saanut jonkun näköisen myöntä. Normaalisti on vissiin 48 tunnin kohdalla, sä saat bännit siellä farmista. Vaikka se ei ole... Entä jos se on just tuonne... Tota, missä on... Yhdellä kanavalla monta eri striimoita. Ei ole, siinä varmaan voi olla, mutta... Well, hello, hello there, guys. Minkä perustaan ne sitten menee kattomaan, onko se siellä varmaan? Käy kattomaan sitten. What is hey, who is man? Mäkin katsoin, että se on joku JJ.
Tai siis toi niinku nukkuu tosta ja syö ja tälle ihan kunnolla. En mä laski sitä selkkaa. Ai toi JJ vai? Mikä siis vittu Star Wars, mitä vittu? Tääkin osti mun Apexin joskus. Vitun lisko. Mun streamis käy joku JJ. Hei, ette ikinä arvoin tämän äsken tein. Kerran. Mä mietiskin, että pitäisikö vittu ajaa saatana paskat piikset vittu. Mä oon ikinä arvoin. Mä mietin, että sä olet jäätävä luomis, eikä sä olet, ei hitteä kestä, mä oon vittu mulla on tuo toi. Sä olisit sun lahjaksella, mä olisin ihan vaan parkeerannut perus. Mä mietin, että ei vittu, että... Toi oma osu. Itse on Intis asti vetänyt sillä, että koko ajan vetänyt. Ei käteen, no. Intis asti vetänyt. Kyllä, siitä joskus piti aloittaa. Olihan se, että ne on mitä? Ai mitä? Siis kullinkarvot, kitkytä pois. Lähetikö sä niitä 2-2 tänne? Lähetikö niitä? No sehän sai niitä. Niillä oli oikeesti niinku joku armeijan ja karvi. Or maybe not. Oliko se peli vai joku leffa, mikä siellä oli? Kautta karvia, no pittu tää on omaa. Niin karvia sisällä oli karvia. Karvia sisällä karvia sisällä. Marjan. Häh? Karvia, siis karvinen se. Karviaismarjan sisällä. Ei se avas, jos oli kato karvinen. Karviainen. Karvinen leppa. Niin kansi sisällä on. Vähän karvinen. Joo, no that makes sense. Niin, mut ne oli kyllä pallikarvoja. No, no kyllä sä tiedät ne näyttää just. Tää on paskin paska, vittu anime homo paket, mikä voi olla. Säkö pistit farfetta sen? Sori! En. Vittu tää on oma saatana, koko ajan pokki. Tää on tää champion renkaat. Vitun paskaa, vittu saatana, varran pelinkin perkele. Bruh. Brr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 r
Otto, sun vika. Mä oisin vittu lyönyt sitä pois kahdesti. Kulvet. No mutta miksi sä omaa kultaa? Mä oisin... Otto, L2. Lyörannu sen saatana. Teamwork makes the teamwork better. Echoing is actually a poor thing. Hyppäsin liian myöhään, mä odotin ja odotin ja siinä hyppäsin liian myöhään. Stop waiting, just do it. Jatkaa miettiä, että tuleeko siellä tiimillä. Vau, wow, toi pääsee nää puolustusta. Mä en näe champion-pelit ja odottaa vaan kuulua. Ehkä nää on kaikki vaan jotenkin franchise-pelit. Joo, varmasti on sitä. Joo, niin. Ehkä joku on. Tutut säännöt ne vittu, jotka... Kyllä meidän siltä aika huonoja pelejä on. Sano hetki odottaa, että se tuli. 3900. I really hope it. Perfect. Mä pääs pakon
sairaan on veto. Mä en tykkää yhtään näistä, kun ne tässä rankissa tuota kaukaa. Ne voi tehdä mitä vaan tämän pallon. Sittenkin mä otan sen 4 vaan. Arvoit vain, että sä olet päässyt tuolta. Tulee jo kovat pisteet. Arvoit. Pistä miehen. Ehtikö tää? Ihan toiseen päin. Mitä on ihan mehkä? Vitun vittuu. No, shot on goal, mutta joo mä seivas. Sika. Nice. Vittu. Joku tää oma niinku... Kaksi saveä, mitä mä oon tullut tehdä, niin oma silloin pumppas mua. Ja sitten se on saivannut kans mun yrittävän maali. Että, yes. Sekä parfeita. Parfeita. Tiedä, onks mun pitänyt tekee se yliopistojuttu? Kuulle sen, kun käyttäjä. Yliopisto? Sähkö. Joku sähkö. Tai mulla on niinku joku sähköposti. Eiks ollu, että saatte käyttäjä tullut? Sen oli mun sen käydä tekemään. Saanko sähköpostia? Osa opinnosta otetaan yhteistyössä Vaasan yliopiston kanssa sekä VAMPin Vaasan yliopiston kurssilla. Ilmoittautuminen tehdään opintoja alettua. Mutta voitte nyt jo käydä aktivoimassa. Noin käy. Siellä lukee, että... No ei, siellä lukee, että sä voit tehdä sen sitten kun falkaa. Tee sen sitten. Viimoinkin. Mä mitään etukäteen, että kuluu aikaa vaan. Sitä alusta kun pitää tehdä. Se olis niinku ensi viikolla. Harmi tästä. Harmi, et sä oot eri paikassa kun mä. Eiks me ei oo se samassa paikassa aloitus kun mä? Niin, mut sä et oo sama homma. Ootte kyllä Teknobotnialla vai siinä tois pankilla? Eikö Teknobotnia oo enemmän niinku robotiikkaa? Mä oon sähköt. No sehän voi sekin olla sieltä. Mun mielestä itse asiassa on. Mutta tietotekniikka ei mitään ole sieltä. Ei välttämättä. Tekno on vähän enemmän saattaa käsillä tätä säännöstä. Saattaa siellä jotenkin koneita rakentaa. Mutta... Mä oon kaikilla missä on jalo, tossa on ihan auditorios kummin. Mä en tiedä mistä mä näkisin sen, mistä se haluaa. En mä oikein muista miten nähden sanottu, että minä olen. Auditoria nyt mä kertoin jotain. Kai ne saa kaikki muun muassa kyltit, että tuonne päin on tai tuonne. Tästä 5 metriä. Ainakin sen kokeeseen oli joka ikinä se ole sen maskassa nuolia. Ketä nuoli niitä kyllä? Oli nuolia, että mihin suuntaan meni. Meni vaan mahdollisimman isoksi. En mä oikein tiedä mitä mä tekin. Okei, mennään
Venäjän alkeiskielikurssille. Häh? Mennäänkö Venäjän alkeiskielikurssille? On se väsyttänyt. Sano, että tiedät jo jonkun verran. Tiedä jotain. Saksan korkeakoulukonsortion kielityöryhmä Linku Aata järjestää pikkuisesti alkeiskurssit Espanjasta ja Venäjästä sekä Kiinan. Kiina. Voidaan puhua oikein noin sen kanssa. Tarjolla on myös Survival Finnish-kurssi vaihto-opiskelijoille sekä Survival Swedish ja Survival Russian kurssi. Mikä survival, onko se niinku sä selviät siellä ruotsin kieltä? Ei se opettaa. Ei sekin vaan aika alkee, se on aha, jos teet. Petter. Mitä? Mitä sä teet siellä maalissa, että miksi mä kuulin sitä moottoriaan tullut? Aina osuu just siihen. Hui. Nyt on kyllä niin unlucky. Joka ikinä situeissa. Voisiko tuo kuva niinku mennä? Mä en jaksa näin tuolta vaan. Pitää pelata muuta. Pelaa Fortnite. Mä en yhdyttänyt näin. Ne nerfas pildaamista siinä. No joo, mä kuulin. Miks raudi puhuisit? Olen vihaviestejä siinä. Mä tykkään. Se venäläinen, joka oli aivan nopea pilta ja isommalla sensillä, niin se ei kyllä. Ei se voi rakentaa puolikäänet seinistä, mitä se rakentaa. Pystyykö nyt niin tehdä nää sitä, että kun sä hiilaat, oot jossain piilossa rakentaa palautta seinään, kun sua ammutaan pystyy, mutta se rakentuu paljon, rakentuu hitaammin. Se rakentuu sille ihan insta. Nykyään siinä on varmaan 6 eri metodeja, millä pääset sen vihollisen seinällä, kun se rakentaa sitä. Nykyään se päästää aika helposti justiin tappamaan se asia, joka istuu siellä boksin sieltä vaan rakentaa uudestaan uudestaan. Vittu. Eikö siinä ole tarpeeksi vain kermotaan? Tuo on Hunger Games siinä teillä. 8200 in QEUlle. Miks toi vittu? Hei, hallo, aika hieman. Kyllä sä vedit suoraan maalle. Kyllä kyse on sitä itsekin vähän nähdä valintoja. On tässä vielä ihan tehtyä. Would be coming soon. Oh no. Why is that bad? Niko hei. Tupaduuri tuli sitten torvikäden. En mä muuta vetänyt kuin luomen auki, saatana. Joo. Veiks auki sen, kun sä seipas? Ei, no oikeesti merkein. On nyt kuunnettu musiikkia tässä 6 tuntia. Mitä mä tää nyt pois. Mä voin vielä musiikki. Kato sillä välin, Niko, kato sillä välin mun kaikki videot esim. Tuo pari kertaa. I'm back! Kuka on niin aikana mun Apex-videoo? Hei, this is not nice! This is not nice! Pitää oikeesti herätä joskus aamu viideltä pistää tyyppi Ineen. No tuu vielä näis kato. Ota Ineen ennen kuin menet nukkuu. Kikataanko sut nopeeta afkista? Puolta tuntia login screenissä saat olla niin pyhät pihalla. Tai sieltä charakter sieltä. Tää olisi ainoa mun video, mikä on ikinä saanut dislike. Silloin on kaksi. Pako! Arvo mitä Riikko, sä ootit paraniikkiä. Älä potki mun kattoja. Ei. Mä kyllä rottis nyt. Älä potki mun äiti.
Jaha! Sieltä käsi joku on löytänyt mun video break early mulla. Joo, sit se on varmaan ollut, että vittu, minä ei syö, minä dislikea. Lähti mua, että respawn-video. Sä et puhunut englantia, niin sen takia. Mä ymmärrän, mitä sä huudat siis. Mä kuulta hengelläkin, et sanottu, kun se joutui vittu Itania, saatana. Kiitoksia vanhemmille ja perheen sukulaisille. Ja... oh my god, mistä tää on kaikki puhuttu. Duppaa se englanniksi. Duppaa? Niin, Niko englannilla. Ai, ai, have a three legendary. Ai, ai, very cool. Mistä roll? Vittu mä vien vaan kaikki puhuttu. Mutta mä olin ekat 30 sekuntia ilman boosteroita läkin. Mietin hetket, kun tässä ei tuu Charlie Chaplinista tässä saatana jättää. Kota. Let's fucking play easy. Let's fucking earn. It's fuck easy. Tää on Rocket League niissä loadista, niissä waiting musiikki. Tää kostaa ihan erilaisella. Siis tää Rocket League käyttää tätä tosi paljon. Se on kaikki näitä tältä pöltä. Ei, mutta ne käyttää siinä jossakin tietyssä kohtaa. Aina siellä streamissä. Niinku tyri kun peli alkaa tai jossain. Tai peli loputtua aina joku vittu scoreboardi näkyy tai jotain muuta shittia. Niin. Se on mäkin aina tää biisi. Tää tietty kohta tästä biisistä. Mästi toi drop. Tätä päässä. Mä ajattelin, että sieltä tulee joku. Panikin saa sinne paljon. Joo, saa. Tää on siellä. Okei, maybe it first standard swing. Kaam. That was terrific, man. Wish that again. Wish that cat, why where's that cat? Where is my boo? Where's that? Stop, bitch. Party pooper. Oh, that is interesting.
näin kyllä kaukaa, kun tulee. Topia, siukot, mahtavat two guys. Lisää. Like and subscribe. Subscribe, all that good stuff. Hit that bell button. Hit that belly button. Get notifications. Join that notification squad. Gang gang. Heppa squad. Heppa gang. Subscribe button. I bet. Yay gang. Offense. Offensive. Fenderebe. Hey. Yksi rankki doublessa, niin taas rankki. Ping! Olisiko päin sulla oikeastaan? Mikä? Mikä tykkää tästä musiikista? Olisiko päivä alkoi teillä ne koulut? Maanantai. Tänä maanantai. Ensi viikon maanantai. Onko sä töitä nyt vielä tällä kuulussa? Häh? Jep. Mikä peritään? That's some shit. Sai juhlii synttärit, kun näin kotiin. Wuhuit! Ei nää töitä. Koulu! Mikä viikolta on synttärit vai? Perjantai. Nois! Potki olet tavaa sen. Ettei hän opet metuun. Nikolloa juhlii synttärit. Mennäkään perjantai Nikolloa. Mennään Nikolloa. Niko! Niko tullaan puhuta. Big fish!
vaan tullaan sun luo, se tonmeri kotaa sun ovi. Kivetään parve. Kivetään parvekkeen, että mitä? Ei parvekkeen kautta. Meni kotolla. Hoito. Parvekkeen on muu. Voi. Vai heittää pizzaa. Mun parvekkeen. Ja muu rahaiskeista. Oisin syönyt, jos ei sä tippu siitä paperista. Oisit syönyt, jos olisit ollut paikalla, kun tullut. Eikö itse asiassa niin, sä haluat tulossa, kun nytkä heitti ja paniikin tuli se pakko. Eikö toto tulee, juokse! Erityis. Taas kävi neljäs. Joku täällä käy on vilkaisemassa ja sekunnissa häipyy. Kyllä me osattaa olla monta näyttökertaa streamissa, kun loppuu tänne. Siellä on käynyt monta henkilöä. Unique. Pyörs. Siellä on käynyt just jäänyt 8 sekuntia. Sitten tietysti se average aika on vähän eri juttu asia. Kattoi, vittu mä oon hyvä. No ootteko veti käteen? Se oli pintsi, hei. Oliko? Oli. Mä katsoin se. Katsoin se kuvaa mua. Se oli pintsi. No problem. Ilmas, mua ei ois tullu maalle. Se ois mennyt sinne päin, mutta ehkä ei hän on kova, että... Eikä suoraan yllä. Kerää mun on. Se ois vaan nyt mennä sinne silti. Jos nyt sen. Aha. Mä tein mitä se tapahtui, mä yhtäkkiä vaan niinku... Piti rullata, niin mä vaan räjään. Mä tuplahyppäsin ne kerran. Joo. Vapama. Ohi, peikki. Aha. Hepe, 23 tilaajaa. MC Särkiä, Pavokka, 4-0-2-7-5. 24 tilaajaa. Hans Peter Hepe. Ei näy Hepeä tällä missään. Suomen Hepeen kanavaa. No, niin to, tietysti se mun ID on Hermanin vettä. Kanavan ID. Kai. Hermanin. Mun katoa se, että löytyy jotenkin tästä. Jos mä en yhteen Hermanin Petterin, ei tuu mitään. Mitenkään voisi auttaa sitä, että löytyis? No mä lähden mun. Toho, topi 00. Imee Susan voi keskin. Sun kanava antaa, että tääkin on H-topi 00. No mistä vitosta mä sen vaihaan? Miks se vitos? Että voi vaihtaa sen, että tarvitsi noin tilaajaa. Voi vii. Mut ei, H topi 00 löytyy. Joo, kirjoitapa sen. YouTubesta löytyy H topi 00. Mä en tiedä, se oli vielä... Se oli se, että... Oli... Mä yritin tehdä sähköpostiohoitetta. Sitten tuli silleen, että joo, se on käytössä. Mä sit jaa. Sitten se oli ehdotettuja nimiä. Se oli sekin otti käyttöön. Haluatko tää? Joo, no se on nyt käyttö. Se niinku otti mulle käyttöön tosiaan vitu vammaa se sähköpohti on. Mä oon tosiaan onesta oikein vammanen. Ja musta mä yritin vissiin vaan pekkää Topi. Geemaa. Ja sit ikään heitti jostakin vittu. Oh, Topi, no, siinä on toinen. Siinä on sulle tilaus. Että mä oon nolla tässä nolla. Vissi. Tää nolla nolla. Kulma. Topi se maahde on meidät. Melkein. Mä yritin pohjimmassa. Siellähän oli tyyppi Mars. Ei tuu vasta mitä täällä oli. Keskitä. Joo, joo. Okei, keskitä. No, mitä vittua? Tuu. Hyvä on potato, viska. Onks sä potato?
Ehkä. Se on mun toinen account. Mä subscribe sit sille, mitä siinä sanot. Nice, thank you. Fucking inflated subscriber account. Siinä on mun äiti, siinä on mun sisko, siinä on mun siskon toinen accountti. Koiran accountti. Se on mun kissan YouTube-kanava. Tässä on mun kissan kavera. Se on mun kissan kaveri. Mummon kertiin. Kanava, joka on mun kissan omistuksessa. Kissa, joka on mun kanava omistuksessa. Oh no. Pornhub launched the dirtiest porn ever campaign to deal up, clean up world's oceans. What? Yes. Voinko mä lähettää sulle linkkiä tuonne, se on hienoa kuvia. Se pitää tollasen linkkiä kyllä. Ei, mutta se on vittu descriptioni, niin varmasti käy hyvin. Ei tuu panneita mitään, toi strike. Oh no, se on korvaa tän mun vittu screamikrippi. No vittu kiva, mäkin haluu kuulla sen saatana teollisuusimuri aina välillä. Hei, se on vähän. Jatka, käydy. Ai jette, vittu, jatka. Niko! Me invadataan sulle perjantaina, eikö? No. Joo, joo. Miksei? Topeksen synttäri se ei. Perjantaina. Mäis kuulet? Älytys. Häh? Miksei Niko, onks se joku saatana hylkiö? Ja hylji. Vittu. Are you gay, Niko? No yks neljästä vittu. Pakko homo. I'm back. Too late. Promotion! Division 4. Mutta tehdä jotakin. Mä en muista mitään. En mä sain tuo hieno trade. Ralli trade. Ui juna, tää hyppäs tonnilla. Mikä leveä sä oot? Brokkit pääs. 6. Montako tiedit? 6. Tai niinku niitä pykäliä. 3. Mulla on 4. Mitä? Siis mit mohitti? Mä oon sun ohi mennyt jo. Montako tal... Mä oon tehnyt kaikki mun paitsi shots in online. Paljon sulla niitä? 8. Ei kun 42. 37. Hello. Oon mä Petter. Häh? Kuinka mulla on enemmän? Sä oot saanut enemmän XP. Hän 1000 tyyppejä on ossaa sitten. Enemmän XP tuleekö sulla enemmän shotteja? No prop. Ai. Lomunaa. Yeah. Onneksi ei oo koko champion. Teksy dog. Hyvin vittu. Satan. Helvetti! Hei, mitä tää? Vittu! Mä katon sieltä, mikä toi on toi. Kato. Vaisos, joo, tekee noita vitun kuvia. Tuo on niinku automaattimasin aika vittu, kun tuli ruma, kun laitin oton naama sinne. Hei, mitä vittu? Kattokaa ne vielä! What happened? What show is this? Why am I no moderator? No, tell me, what happened to you? En ole laittanut, kun on tullut mieltä. Mitä sanoo? What is that? That's just disgusting. Joo, joo. Tulee vähän. Mä sitten mä puhutin sitten kantaa. Siellä se on. Nice.
Ei vittu mikä kuva. Iso penis, mitä? Mut? Veli. Chatti. Hei veli, älä syö. Missä pakkaan chatti? Jaa, niin sun chatti, sä olet, mitä sä edellyt? Mitä sä tarkoitat iso penis? Tuohon. Niin, et on taaskin peli iso niin. Ihmennen pelistä, jos se tarvittaa. Mä vittu sun peli. No, onhan se silti parempi kuin suoraan sanoen lasten peli, kun se on vaan nuorten miesten peli. Mitä? Totta se on. Kyllä tää on hyvä peli. Tää on hyvä peli, kun pärii. Silloin kun menee huonosti. Tää on ihan ok peli. Pitäisikö tuhannes positionin päässä pistää classic streamit päälle? Pistä. Ihan varmaan sä voit saada katsoa niinku. Paitsi et siellä ei oo onneks varmaan kuin 10 000 striimaa. No Bobin vieverit sit piippas 1.1 miljoonaa sitä yöllä kun se tuli. Nois. Otto, voisitko olla taas vähemmän Darth Vader, enemmän Luke Skywalker? I don't get it. Eikö sehän niinku, joka niinku, ulos niinku... Kulla. Mä en tiedä miten, koska normaalisti vittu mun puheikkaan ei sun muuten. Siin, Otto, siinä on kato se, kun sä oot niin keskittynyt, että se niinku... Eks heilaa? Mä hemmetin kovaan, sä oot taas on kiinni, kun päin meni. Nyt se on vaan liian ylhäällä tää mikki, kun mä lasken sitä lähes. Ei suoraan enää. No, kyllä se ehkä vaan niinkin on. Mun vatsa kannas jo siellä. Niin. Kuka nyt loppuun? Se on aika pitkä. Maalista. Oho. Te sanot thanks. Thanks. Thank you meme stopis. Thank you my mei. Paskiainen. Mut Topes, eikö se oo nukkumaan aika mennä aika jo? Mä päätän niitä. Nice. Siinä kun koulu oli, meinnäkö se oikein mennä nukkumaan Topes 9? Luultavasti. Voi jumalauta. Siinä on vaan todennäkin siitä yhempi päivänkin. No totta. Oh, tai pistää silleen, ettei tarvitse välttämättä herätä aikaa. Sitten vaan. Tippuu mistä roikkuu. Missä vitussa Oskari on pystyt? Heitto. Varmaan nukkuu, kun tää on raskasta. Sen saksen reis. Mä en tarvi vittu kahta päivää putkea nukkussa. Toinen on töissä toivon minä ja toinen on sitä. Juomisreississä toivon. Kuva on vittu. Hyvä kun mä joon vettä. Miks se on? Autokki. Se automaattisesti tulettaa tietyn määrän aikaa. Mikä poista sitten? Topias, jos sä vitsi, on YouTube tuolla jutulla taimaatta, että johonkin taimaatta se 5 minuuttia, jos poistaisi taimaatta se lisää 5 minuuttia. On kyllä vittu hyvä, älä on tyyppä. No se on mun toinen akkaantti, niin ei haittaa. Ei. Fuck, thanks. No, don't do that. Voi vittu, se on Mr. Tuomo, Classic Strip. No vittu.
Mistä edet Tuomas? Jesus Christ, kun rumia kuvia täällä oli. Tuleeko siellä jotain family albumia vai miksi? No joo, WhatsAppia, missä on sun... Mun WhatsAppia, missä on sun, Jonin ja Oskarin naama aika paljon. Siellä on lirikki, mistä? Kuka ei stiilaa WhatsAppia? Minä. Ungen TV. Näkö Ninja ei? Ninja on homo. Äätä. No selvä, se on homo. Oletko kattanut selvästi, mitä näyttää et? Lemppari striima. No, niin me tiedän, että säkin oot homo. No tiedätte jo kauan, hei. Fixer. Fixer. Katso mikseri, kun sen pelaa kun arra, mitä me nimiä pelaa. For fuck. Minecraftia. Tähän on tullut. No, nyt ei enää voi pelaa Minecraftia, Rik. Se oli overtime, tai siis. Ups. Yksi viides vai? Ja siellä on kaksi, kolme kämpiä. How? Hyvin. Kolme champion kakkosta. Mä oon vaan niin hyviä. Siten. Topea sipseistä. Nää on vaan niin hyviä. 20% voittoa prosenttia vittu. Noniin. Nää sipseistä on vaan niin hyviä. Tää on mulla päätä. 2000. Mitä 2000 putki. Crash. Onks se syliä? Häh? Häh? Niin sulla crashas. Nyt vai? Ei vaan sillä aikaa. Miksi kaikilla on tämän palava kerinä vittu kuvan? Onks se on M&A? Se on M&A. Onks se sitten musta tutsesti peli? Tää on kiva kun Oskari käyttää tätä konetta. Se näyttää sitten sen kiinni vittu jostain. Mä niinku laskin korkeut siitä, kun mä rullasin. Näin. Joink. Don't mind if I do. Hei, miska. No? Positiivinen oli due ue 60. Positiivinen seksistä 69. Minecraftia. Onko tossa Classic Wovissa Turtle has made it to the water? Ei ole. Ainakin. Onneksi. Jumala, on tänään kuvattu hyviä. Onks se niinku hieno sivusto? Nyt meni väärää tullut. Siinä on hyvä sivusto, vittu. Tule. Jätkä vaan puolella. En jaksa enää. Voisi pistää kuvan Oskarista tonne. Mä laitan. Mä oon lämmistä näköneitä viimeisimmästä kuvasta tuli. Close to anime. Niko. Mitä vittu? Jop. Niko, haluatko sinä mikä sitä viimeisimmästä kuvasta tuli? Oh god. Ah. Positio 47. Haluatko sinä mitä tuli? Ootosta. Mä luulin, että sä laitat sinne joku kuva, mutta sä laitat kivan linkin siitä websiteista. Kato niinku tosta. Kato niinku mikä otokuvasta tuli. Vitu demoni jostain helvetistä. Hei, nyt mun uusin kuva tuli taas läpi. What? What is that? Mistä kuvasta mä ton otin?
joku retardi. Kukas iso mulka silmää. Noin on toisella puolella päätä. Oliko sulla, että se pistää sähköpostiin? Jos se lähettää sähköpostiin. Mä katsoin 10 minuutin e-mailia. Tein mun oma e-mailia jää mihinkään. Mistä kuvausta mä tuon otin? Onks se sitä Jonin kuvasta? Ei vittu, onks se oikeesta Jonin kuvasta vittu? Paskiainen. Ahaa, double tap. Haltiinko sitä mieltä? Mitä vittua? Demoni. Haltiinko sitä mieltä Jonin kuvan näyttää? Näytti enemmän missä tuijottaa kännissä kameraa. Onks sä oltu vittu mu... Mitä me tehtiin yläasteella vittu kuviksen tunnelekin? Mitä nää on ne vittu kolmio? Tää vittu muista. Mä ML-selkä. Mä oon muija. Mä oon ML. Onks toi toi Oskarin ihmekuva vissiin? Mä lennän, koska mä pystyn. Ei vittu. Tää kuva, minkä mä nyt laitan, niin tää on siitä sitä Oskarin prokkuvasta, missä pitää kädellä neuvat ja tuijottaa sen sivuuttaa. Se luulee, että toi käsi on joku vittu kaula. Osa kaulaa. Moni Peppan. Koska mä otan mitään muuta hienoa kuvaa. Otto komissaari hatussa, mitenkäs se siitä ajattelee? No. Mitäs veikkaatte, mitä sä ajattelee Ottoa komissaari kuvasta? Comrade. Comrade von Kieri. Comrade von Kieri. Kieri mä comrade! Tää on se kaakauta meanwhile. Ja vika on poissa. No ei, tulee suoraan. Uutit vaan tulee. Mä vaan vittu. Pidän menemään. Ei, tossa on sulla niin tärkeä. Tässä on vielä helppi pelkä. Ois se silti olla aika mukavaa varmistaa se, että sillä on. Merkitystä. On niin helppo mulla. Aha! Se oli tää. Mä oon tää. Mä en niinku halua. Mä oisin mun lähteä koska tahansa lentävän siihen palloon, mutta mä ajattelin, että sä lyöt sen, jos mä pääsen hyökkäyksen. Vittua! Miks Oskari muuttuu tytöksi? Siis on ainakin osassa. Mä en tiedäkö opeta käyttämään tätä. Mudgettiä. Kuka tää on tää toka?
Onks siellä niinku allianssi vai horde? Horde. Mä olin yhtäkin smaalla vittu. Just a dreams. No mut se oli sulla hieno maali. Okin. Reetti ja rekti. Lopulta. No mutta pillipalli. Onks sä vetänyt nyt topes muuten kaikki MM-nä vitu? Mitä meni aika hyvin? Olisiko vetä joskus? Oottiks tähän ihan hyvää kuvaa vittu? Kattikaa mitä kävi ottaa komissaan kuvalle. Toi on oikeesti ihan... Niinku, ei nyt superdemoni, mutta ei oo niinku liian paha. Kattokaa nyt vittu. Toinen silmä katosi ja hiukset, ettei se mitään. Kattokaa nyt sitä vittu. Tässä on pelikiskä. Vittu, toi menee mun profiilikuvaaks saatana ne. Paitsi se on sinä, joka on vittu demoni. Ei paljon viimeä on vittu, enemmänkin hiukset. Onks me lisääntymään? Okei. Okay. Oh, thanks. Tekin oma. Onks me käytän kalkoja tehdä? Okei, okay, toi on ihan hyvä. Vittu on smootti naamu. Mitä vittu? Niin. Tämä on niin se naamu vähän niin kuin meni vittu, kun puku muuttuu aika hienoa. Että niin kuin vittu, ois vittu ollut jossain saatana 30 degree burns ja sitten vittu on saanut joku plastic face saatana. Jee. Mutta täältä saa hyviä profiilikuvia tehtävä. Laittaa vaan hieno kuva, mitä aiemmin käyttänyt tänne, saa vielä paremman kuvan. Mitenkö sä oot tätä Nooran ja Otoin? Tää tulee olemaan kauniks. Mä tiedän sen jo. Is it fucking gender neutral or what? Ei kun se on demoni. Topias, sulla aika... Ei. Topias, kumpa mullakin olis Twitchissä ihmiset suhtuis kattoo striimi, niin saisin 3 katsojaa tasaisesti. Mutta ei. On kaikki mun... Sinä, minä ja Onko. Niin. Niin. On se parempi kuin pelkästään minä. Brö. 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 Oh yeah. Jaha. Aika peittyy, että fuckat. No face. No space. Mä voisi tota vittu huonosti äänetetty pelin puolella. Mä äänetän, että mä kuulen topeksi streamista. Varkat kakkosessa vai ykkösessä? Gruntit kuoli varkat ykkösessä vai kakkosessa? Tää on semmonen tämmönen ääni. Kyllä löi jotain. Wow. Tämmösi se. Mitä vittu? Mikä vittu demoni tämä on? Ne hiukset ja muuten meni yhteen tuolle naamalle. Kyllä tuli. Topias, kato toi! Niko! Otto, sun naama ei oikein toiminut. Niko, kato toi naama! Se on nyt oikein sulle turpaa nyrkillä, vittu! Sä oot hyvin... ruma. Hei. Aika reilasti se. Jotenkin tästä hiuksesta mä tunnistan, kun katsoin pohjaa. Tää rauskin kuva, mikä mulla oli, missä niinku nyrpenee naama auki, niin tää tulee joku vittu radiojuontaja. Tuo hyvä pässi. Tuli vähän sen avustuksella. Tukholman avustuksella.
Hei, mitä kautta Hagrid Topias näyttää? Tää on kyllä varmaan hyvä. Tää tuli olemaan kauhean. Tää Joni Hitler ja Oskari Hitler kuvia, mitä vittu oli kasattu. Se vittu... Oskari metsässä suklaa suu. Joo, hyvä. Jos se voi... Joo, ei mä tosi, mutta pallo. Ei. Mä saatan kuljettamaan. Wasabi bitch. Ei, 4 vatsin. No. Otto mikki syöpäilee. Ei joo. Ihan vittu kova. Ei joo. Kuka ei oo supannut? Ketla ei oo ketla on käynyt. No, räätä. Joo, se raiskaa mun korvat. Aika kovaakin vielä. Vittu. Se on kyllä vittu hyvin topiasta. Päivittikäsit, mä repressaan sivu vaan. Ei päivitty vielä tän chattiin, mutta se päivittyy tonne mun oikealle ylhäälle. Tätä on se pikku lapsi, jota kaukaa. Tuo on ensimmäinen kuva, joka on oikeasti hieno vittu. Siirry kanavalle. Ei varmaan. Oh no. Onko? Mitä? Saakeli viska. Tekäs mun profiilikuvasta mielestä. Viimeiset 2 mikä on hyviä kuvia. Toi viimeisiä hyvä. Eikö tuukin hyvä? Siellä on silmä kiinni mukaan. Kenen toi on toi tokaks viimeis? Se on se Raustin kuva. Ei, mä otan tää Santerin kuva, miltä tää näyttää. Jos mä otan sen kokonaan naaman, niin mitäköhän sit sanoo sit? Mennä kyllä kertoo, että se on... Hei, mä oon saanut yhden tilaajan tänään itseasiassa. Niin, mut... Nykyiset tilat 10, eikö niin? Totta. Ei mennä kiittilä. Mä en vaan löytänyt. Katselu aika minuutti 27, näyttökerrat 23. Wow. Missä olis muu subaajat? Rocket League on 48. Näyttökerta. Missä muu subaajat, vittu? Haatana. Vattu, tietysti. Mä ymmärrän tätä, miksi se... Näkyy tolleen, että 23, mut sitten 48. On 23 niin kuin individual katsoja, 43 yhteiskatsomiskertoja. Se on yleensä ainakin niin mun asetuksessa niin kuin näkyy silleen. That is very nice, that's well. Eikö niin, mä katsoin katseluaikaa, kun mä mielisin näyttökertoja, 87. Tilaat plus 3 on päivitetty eilen. Miten vitus sulla on napa iso level? Olet 429. Se on noin iso veli! Mä oon vittu 300... 348. Oskari! Oskari pääs striimiin. Tuulee ja poika palaa kotiin. Oskari, arvo mitä sä oot missannu? Sä oot striimissä. Sä oot missannu. Arvo mitä sä oot missannu. Oskari, katso toi kuva ja kerro mulle, mitä sä mietit. Sä oot mun striimissä. Oskari, mitä tunteet toi herättää? Oskari. Koska? No mä striimaan tällä hetkellä. Oskari, mitä tunteet toi kuva herättää sussa, minkä mä linkkasin tonne? No, niin, Topia. Mosaikki, sehän se oli se sana, mitä mä etsin. Mosambik. Mä löysin, jos katsotaan sen sivustolla, voin kaikkia kuvia mua, katsotaan, jos yrittää tämmöset... Kattikaa sen Santerin kuvaa! Vitu Chinese! Kattikaa sitä! Se on kaikista hyvän näköinen! Kattokaa, vittu! Miten se on hyvän näköinen?
tissa, saatana. Ja tätä Voldemort tai... Ihme salamantara, joo. Mut siis kattokaa se paitaa seinällä tähän normaa. Niinku, niin. Se oikeesti näyttää sitä, että se voisi olla sitä vitu jostain paskasta vangasta, saatana. Mistä muutaman täki ehkä sit sillä löytyy. Niin pok. Missä Joni on? Joni menee munaa kujalla. Mulla ei pikkukuva ollenkaan striimiltä. Joni, eiku, Tobias, montako kattoja? No siis se on se käynyt viides. Ei. Ei vittu, tää on hyvä tää Salterin kuva. Kato. Jumalauta. Näyttökerrot. Eikö hä? Mitä tää nyt on? Niin tän striimin näyttökerrot on 50. Katsellaanko 291? Aa, se on YouTube. Niin. Hypee, fin ing, laita myös sitä portugalisia vaan varumarvaroja. Ei. Perä low. Vittu! Oltis nää se kuva, mikä on se, missä saat Oscarit tuosta metsästä. Sit se on se vittu mun... Toi, mikä se on, niin, mitä se sanotaan, veljenlapsen naama, se suklaanaama. Katso, mikä vittu demoni sieltä tuli, saatana, kannibaali tulee metsästä, vittu. 11 tilaa, kom, ottako tilas vaan. Kuka on Captain EGN? Tunti sitten. Kato suuta, saatana. Onko vittu näyttää joltain, saatana? Mun pitää... Kannibaali tulee metsästä syömään, vittu. Kaikista hauskaa, vittu. Ja niin, niitä on suosittele sisältöä. Pitääkö suositella mun Overwatch-striimiä tähän? Nice. Ehkä ei kuitenkin kannata. Lose after lose. Miksi mä voin editoida sun paskaa? Ei, mun pitää pistää kanavasuosituksia Miskaan. Miksi ei mulla ole täällä Miskaan? Voi vittu, sä ylläkäsi! Tuli yhtä monta subscribea nyt kuin mulla, Topias. Nice. Vaikka mulla sentään videoita. Miksi mulla löydy... Miska, linkkaa sun URL. Lisää. No vittu, kun mulla on tässä erikseen, kun mä en tiedä ottaa mitään. No joo, mä löydän sen. No mä saan tästä. Mut tää on Vive as subscriber tulee, no, kun mä painan. No mä saan sen. No niin, nyt on. Nyt saat täällä mun suosituksia. Pääs kerro mulle, mikä kuva seuraavaksi pistetään tänne. Kanava esittelyvideo, ehkä mulla ei sellaista vielä. Tervetuloa perseeseen. On mun tuleva mun oma esittelyvideo. Tää on tätä WhatsApp. Oh, täällä on lisää kuvia. Täällä on Niko Huudan kuva. Mitenkään se menee? Niko Huudan kuva. No taas missä mä olin joku lapsen naama editoinut Nikolle. Hei Otto. Onko se CS:n pikemmin alkanut se toinen päivä? Aolla on mennyt hukka. Mäkään en saan. Mä sain. Koska se loppui? Tänään. No, ennen kuin ensi peli on. Tänään 11. Tänään 11 loppuun. No ennen kuin pelit alkoi. Niin, vähän ennen peli alkoi. Siis se loppu tänään, mä olisin viettinyt laittaa tänään. No tänään alkoi peli. Siis toka vaihe, mitä pitää. Pysy vasta miettimään, että hei, ensihän pelaa tänään. Pikke. No, mä ehdin muuten viime. No yhtä kuin Lukas, kun mun nunna osu. Hullaa. Se oli hyvä hoitu. Pysyn boostin tuohon mennäkin. Nunna muna on paras set. Koskari kuuluu niitä overwatchaa meidän ihan. Ei. Mä miten se olis kuullut? Laitanko se tekstiviesti? Soita niitä nyt. Ai, pitääkö soittaa? Ai, no. Mä putella siinä aikaa. Et laita muttele, et mitä laita muttele, Oskari? Mitä jos se? Ei mä aivastus valussa. Well, how couldn't you love full Finnish team who are doing that hard and playing that consistent at high level? Ei, Joni vaan oli täällä puhumassa. Mä tuommoisesta kyrvästä oikein tykkää. Tää meidän Overwatch-tiimillä. RIP FOR EMSE! Vapaan spermaa! Hevoset... Kuinka hevoset voi? Ihmetkö kyrpää? Aapaa. Oh no!
Ne vaan tulee. Jälkeen kuluu sille. Tuliko sitä, eikö se on revertattu? Se onkin vissi. Vai eikö ei. Se on vaan liitetty kaksi. Mä luulen, että se yrittää. Kaksi aivosuhteita silleen ihan peräkkäin. What the fuck? Just tulee! Usko Herran sanaa! Herran sanaa siinä. Tullaan jo perkeleen. Purin sötä veti aina lehtipuolta meille. Mistä lähtee näitä on? Pelkkää paskaa! Anna tuu. Miks on enempää, että ei oo mikään niistä? Hän rasiassa. Jarmä rei. Joku steal my gun! Ei mulla oo Topias ladattunut, eikö muuten ne meijaksi nyt tässä ajateltiko? Mitä tästä Niko taas tuli? Niko ainoa tulee hentai porno, se on tommonen naama. Sen piukset päähän ja käsi sulaa yhteen, vittu. Leukakin katos. Jaha. Niko, siinä on sulle profiilikuvaa. Joo, mäkin laittaa samaa vittu profiilikuvaa Steam. Ei se on Niko, kun se on Niko pää ja se on kuin lapsen naama. Kristus. What? Oskarin nauraa laitetaan. Oi, kun pitäisi. Tältä tuppioksin! Tuppioas, arva mikä tätä löytyy! Kuva vai? Vittu vaan! Roike kuva siellä on. Se on tuu Jeesus. Sulta laittaa tähän tuohon kartoon. Se flippas se jostain syystä, mutta kattokaa nyt tota vittu. Siellä on meidän popahtaja tulossa vittu. Popahtaja tulee. Usko Herran sanoo. Believe. Tykkääks Niko sun kuvasta? Ees. Miks Niko kuulostaa niinku jos se on luolassa? Kun se uusi paikka. On uusi paikka. Niin, mutta onks uusi paikka välttämättä luola? Oh. No se sanoo ainakin, et sää kaikkuu paljon. Ehkä sää kaikkuu sitä vaihtaa paljon. Tää on Jonin! Jonin naama. Joku lagaa. Halo. Paten syy. Täällä on Marion nähtystä, kun sitä Hitler samassa kuvassa taustalla. Taisi kun Joni ja Oskari haastateltiin. Marjo siellä tausta osoittaa sormeasta, niin tuun haastattelija silleen, you will die today. Joo, mentty tuutettiin. Hei! Mä en näyttänyt tätä hirveetä monsteria. Tää tuo mulle varmaan painaisia loppuelämään. Toi kuva, mikä mulla on profiilissa tälläkin hetkellä. Rauski, sä luulit sen suu on silmät. That's a very beautiful picture. Tässä mun tähän YouTube-videon näistä mun kuvista. Having fun with shit sights. Yeah, boy. Olis voinut tästä varaa. Oh. Päätsä kuuluu sun striimiä asti, kun mä vittu juon tuon.
Kling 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 kling. Mikä Jon? Dumbledore. Meidän äitin pizza on parempaa kuin Dumbledoren pizza. Se menee mun geoktu. Onks tää, että modernia taidetta? Tää on otto puhelin kädessä. Sano, että kun otto olis joku tyypeistu, toinen puoli naavasta revittu irti vittu. Kattokaa nyt tota saatana. Se on oikee demoni vittu. Oikee demoni vittu. Promotion, niin. Champions. Promotion to customary. On meillä 8 voittoa tänään. Tää jotenkin, tää kuva jotenkin ymmärsit, että se on Joni ja Oskari. Se ymmärsit, että Jonilla on nenä, se hymyilee, mut sit Joni silmät katos vittu. Diamond kolmas ja Vadisen kolmas. Näin, Diamond kolmas. Oho. Paraksapa. Parakopama. Joo, paraksapa. Kuka? Paraksapa. Missä? Ah, meidän vihu. Hei, Topias, viis vatsin naut. Mäkin katsoin, et se vaan yhtäkkiä aina puhuttaa. Very nice. Fortress. Onneks se pelasti se tuolla. Paha paikka. It was a close one. Uus ne. Hello everyone. The street. Voi mä siis se hevitti tuolla nokalla on ollut Topiolla perseen. Hyvä perse. Noha. Heti kun puhuttiin peristä, niin ihmiset lähtivät. No kyllä pitäis olla jo tässä kohdassa. Hei, mitä tää tekee mun koalpenille? Koalpenille. Jukee. Mä ymmärtääkään se, että se on keipä. Jos mä laittaa Jonille viesti, että tää homo tulee paikalle. Laita. Mä en viittää, että mä koskee mun puhelin. Päivän heti ne. Onks sä Steamissa? Se ei se vastannu mun viesti. Paskia. Vetämässä jotain vitu. Mä soitan Jonne Steamissa. Kulpana ja saatana piskiä. Mä teinkö sulla päivänvuoro tällä viikolla? Ai, sulla on väliin. Sulla tää toistakin saatana. Myönnä mulla täysin. Eikä se joo, täysin. Joo, se on tää viikon vielä. No vetää yhtään. Päivänvuoro, miksi se on loppu? Päivällisellä. Vittu käy saatana syömässä vähän. Tää viikko viimeinen missä. Joo, se sanoo, sillä on tää viikko viimeinen. Sit se hakee ensi viikolla, pitäis hakee hommia tai pitää hakee ensi viikolla jo. Ja eikö sillä mitään koulu? Miten niin pitää hakea? Siis se tyy loppuu se työpaikka, kun se on saakin. Mä saan, sais. Se saa. Se saa. Se saa. Joo, se striimi liikkuu. Lopeta niska. Fuck. Please, dude. What the lag? Why this can't do this to me? Hei, vasta. Aika homo mies. Tää on samma jo. Pulti. Se on nauru meillä. Mistä? Se on ihan himo huusku. Kattikaa nyt! Koska sun laatus on paska sun mikissä. Kun on distortion niin. Korjantu? Halo? Ei, se on ihan yhtä paha vielä. Se on onko sen noin? Onko nyt parempi? Joo, ehkä. Noni. Näyttää jotain vitu alastomalta vitu semmoista vitu hiiralta vai mitä näitä vitu muurat. Mutta toi on siis se mun kuolven. Se minkä mä se on piirsin. Ei mitkä ollu mikkejä tää kun. No jaha, kuolven. Joo vittu. Noni, onko nyt paremmin? Ei. Ei. Vittu suoraan vittu sikaria vittu. User disconnected from your channel. Halo.
Kuin ehkä. Voitat puhua vaan. Sanoit. Tämmöstä pyrvästä ai... Pyrvä! Onks juutu vähän? Timo Manuali, vapaan spermaa! Laurako, miskä sä tahtoo? Kuinka voi? Ivet kyr... Tää vitsi on miskä. Well... How couldn't you love it? Full finish team. Onko toi miskä normi naureta taustalla tai... Laatu on niin paskaa. Onko mitään parempi? Tuo se clownfishi mitkä päällä. Onko mitään parempi? Ei, se on vieläkin ihan samanlainen. Mutta mitä teit sun mikin? Ollaan kaikki sin näin. Ei. Terve Jorjussa, Jorma Reini. Niin, nyt streamiin kuulee. Radio Sputnikan lähetet. En mä tiedä mitä se kävi. Se niinku ottaa sun äänen niinku sä huutat. Se on mikrofon boosti, mä päälle käytän motsi. Vieläkin on paska vai? Entäs mä teen näin, auttako tämä yhtään? Mitä sä teit sun mikin? En mä tiedä mitä siinä on! Tarttis CS ei tullu nyt hapus. Kuin juna. Kaivas erä vaan käteen. Nyt sä, nyt sä koisti vähän. Aiko mä kauempana? Nei. I will see you today, later. I go back in the bushes. User disconnected from the channel. Mä kattoo sen joku pari mä vasta. Whatever the fuck. Reacher Elk. Miks se oli? Joku Man Duck. Oman Duck. Mikä vitsi se? Oman with the Duck Face. Mikä on sinne Fun Cup? Nyt te oli ihan väärä kyllä. Väärä video sulle. Sen ei kyllä näin oli. Nikon näytti sitä koulussa. Eikö Nikon, Nikon näytti sitä koulussa? Tänään sen mulle häikän tunnilla. Sitä meni. Kuka? Mä näytin sen Nikolle. Miksi? For experience. Pitää kuuluu kuitenkin niinku yleistietoa tähän. Professional. Yleistietoa kuuluu tietää. Mit se näyttää? Mä sekä yhden pelin vielä ottaa sitä. Mä te pitäis mun käydä suihkuskin melkein. Mä oon hikistä hommaa. Mä kyllä kuulee sitä. En mä viitti. Kun mä menen hikisään töihin. Mulla on ensi hommi. User entered your channel. Mr. Stargates. Nyt on paha. Siis on kaksi, eikö champion? Mitäs? Mitä on laulettiin? Are you ready? Halo. Halo. Onko paska? Mä oon jäävä. Onko paska? Onko paska? Mitä vittu sinä nyt kävi? Mitä vittu oli? Kuulis. Halo, olipa kerran Jorma. Kyllä se kostaa vähän paremmin. Mikä vittu se meni paskas? Mitä se nyt kohtaa tässä? No mene munaa, mä en suostu sun asioihin. Nyt se kohtaa hyvältä, niin älä tee asia. Munaa. Ääniongelmien vian määritys. Me striimiä, kato. Kuuntele striimissä, kun kuulet sen. Vois olla ehkä se, että se luulee, että mun mikrofoni on kaiutin. Se voisi ehkä vaikuttaa asiaan. Koska tässä on kaiutin liitätä myös. Se luulee, että on niinku primeri kaiutin. Vaihutin. No ei vaan, kun olen yhtäkkiä vaan päättynyt, hei, tää on kaiutin, käytetään. No, sanoisinko, että vaihtanut? No, miksi? No, tuomaan. Vaihutin. Kun en mä voi vaihtaa sitä mitenkään. Mä voin vaan mennä se asetuksia lai... Oliskohan syy se, että se boostas itse se 900? No ei sitä vähemmän se, että saan kuulostaa niinku mikrofon boostin päivä. Nyt se pitäis olla 78, onko hyvä? No nyt kohtaa vähän täällä. Wow.
Tää vaan vittu tulee sieltä lentää menemään aina. Tää vaan tulee aina. Tää tuli! Joo, tie miten! Ei voi estää. Hey, go subscribe my channel, man. I give a boost in my boots. On put. Burgeri minä saa vittu peittää sen pallon. Tässä mä laittu tän kun dislike this channel, ja sit katso, oh my god, ne dislikeaa sitä channelia. Vittu, mä näytin mun kuvat, mitä mä olin laittanut tonne. Fuck. Oh what the fuck? Onko tää oma tää? Ja siis, tää on se itsellä. Jaa, kun se mä katsin. Tää löysin kenelläkin. Sit sä rupis toksikaa. Ai. Täällä on Tuomas ja kuva, pistää se käyntiin. Mitä äsken sanois näkyvistä, kun mä sanoin? Tuu aari. Tuoma vaan lentää, kun tää nyt tulee ihan tässä. Tää ekspertti, mä oon turpakin varten, kun tää saaks katsoa tuli. Taas Tuoma, se vittu koko ajan mä näin ihan täysin leinaa, aina kerran. Mä vittu nähnyt ADHD-päijöitä. Onks kattonut peilin lähekon? En. Mutta siis tänä joo, mutta siis se ei niinku liity asiaan mitenkään. Sori, mä näin, näinkin mä tuli. Sitten jatko ajamista, sori, sori jatko sitä ajamista, otin sen puhuin. Miten? Näetkö tää vittu ADHD, vetää täysillä vaan hyvää. Tuohon puusti pois. Täällä on tää Joni hiippain. Oh no. Mitenköhän tää toimii? Lähden tää tissaa meitä. Tissi? Kyllä ei oo meidän vittu kokea vielä mitään. Mä en tiedäkään ymmärtää sitä mun kuvaa eri. Helptopies. Nyt anna palaa. Tuhnu. Nyt tuhnu on paska. Tuhnun tier tuli paskoa sieltä. Toni Pierser. Toni Pierser. Sit se ei mene pallon. Niinku, mitä? Voi kun vain yhden spagetin patukan saisin. Rikas mies jos oisin spagetin patukan saisin. Jos rikas mies oisin spagetin toisin kotiin Afrikasta. Paten toisin Afrika. Niin spagetin trapezoin. Wow. Ei tää olisi paras kuva Jonis. Tässä Joni näyttää kunnon vittu mafia solta nyt. Wow, can you believe that? Kaikki. Kaikki menee sisään niinku kankkulaan kai. No, kaikki meni siihen. Oho, oho. Oho. Pelastiko ne just jännä? Pitää mennä. Ei. Mikä toi mic poppi on? Siksi se ei laskeudu sitä alalta. Ei! Mikä se ei? Joo! Ei se ollut. Miten kuvittelettiin? Oh, yeah. Tää on itestään se kuva, että on hirveen aggressiivinen, menee kaikki, että se ei mene, niin jäävä saa nyt niinku fiilis, että miksi sitä nyt mennyt sinne? Oh, onneksi se nyt torjuu tänne.
Mitäköhän käy, jos mä otan topiksi? Totta kai peli on tällainen vitu hikinen. Älä oo hikimies. Haistuttaa mun huone. Mä haistan. Eiks tehnyt, mä oon sun huone piossa. Mitä haistaa? Sängalla. Ei kun Topias on siellä valmiiks oo. Ei, se onkin miskäpä. Mä oon sä itte kyllä tässä. Nyrkyttänyt. Mitä sä nyrkyttänyt? Se sä nyrkyttänyt. Oh no. Oh, naista. Ai vittu, mun ääntä luuko istunut. Ai saatana. Yhtäkkiä nousee, niin vittu homma vaan vittu yhtäkkiä perseeseen tarttuu yli. Oh no. Vähän jäi defensive fight kick tässä. Oh no. Saks, saks. Oh no, ei se. Kyllä se kimpua saata. Ois! Paha! What is this picture? Haltis näytä Tuomas näyttää tän kuvaa siinä mielestä. Tuomas the long man, vittu. Vittu. Mikä vitsi on te vesti tää fucking muffin man? Muffin man tulee sieltä. Jaha, no toi ei onnistunut. Jonista tuli vittu seinämaalaus. No, siellä on hieno kuva siitä. Mut Jonihan pääsee nyt töistä se on. Onko se iltavuoro? Eikö se ollut viime vuonna? Ei mun mielestä ollut. Niinkö se viime viikolla se näissä iltavuoro? Onko se sammu? Soitinko mä sieltä puhelimella? Ei kakko. Häh? Kuulikin sieltä soittaa yksi semmos? Mä soitin WhatsAppin. Onkohan tää oikee Joni? Ja Oskar, tiedätkö mihin Jonin numero loppuu? Onko se 26? Me ei WhatsApp-ryhmää siellä. On se. 26. Mä opetin se, jos kysyt tuon alasta. Jos on töissä, niin on hyvä ainakaan. Eikä se niin kiireellä, että mä ainakin pystyn töissä vastaan. No, saako te hirveästi käyttää puhelimeen? Käytyy puhelimeen saa vastaan. Vastuu. Meille ei ainakaan saa vastaan. Pitää kävellä leimaa itse sulla. Terve! Täällä ei käy leimaa itse sulla, se on hyvä. Häh? Mulla on kaikissa firmoissa saanut vastata puhelimeen, kukaan on mitään sanonut. Missä helvetissä se oikein on töissä? Pitää käydä leimaa ulos, että sä et oo työhön. Mitä helvettiä? Onko ikinä mennyt? Otosta, muistatko te Kuomissa Otto historialuokassa, eli kädet ristissä katsoa taaksepäin? Otto, tuli kanaa. Kattikaa sitä. Se puhuu. Mut haluatko mikä Topiaksen pelastajakuvasta tuli? Sitten tuli semmonen, kun oikeesti näyttää, että olisi jossain kirkon seinällä. Tai Pokemonissa. Come on. Kun se näyttää oikeesti haluaa sen päästä. Se päässä on semmonen. Aivan liian intensiivistä. No joo, semmonen. Topias, sulla on 7. Toi ei mikään, mutta sä niinku vittu Grand Filesissa ja pelaisit pois. No ei. Siitä missä on overtime. Hell. Issit. Ei, mitä mä tein? Ja sitten mä ollaan sitten tiimillä sen päällä. Voi vittu, mikä keskitys. Paljon
maksoin velat viinapullolla tänään. Nice. Milloin sä hakkaat velkoja viinapullolla? Anna mä sille vielä 2. Vittu, heti kun mä haen boostin, niin sieltä tulee. Vittu, saattaa perkeä. Koska ne you bring anything? What? Onks meillä mitään? Koska, onks teillä oikeesti joku? Huh? Onko tää oikeesti joku, että mennään Nikolla? Kaikki tää paskaa. Mä noin Nikolta, kun kaikki muut aina vaan sanoo, että mä mennään Nikolla ryhmään. Niko ei ikinä sanoo mitään. Niin. Siis miten niillä kaikilla oli Titanin vai Doctor? Kaikilla vihdo. Antaa on. Sain. Ei tule. Itäs. G2. Kyllä mulla on 5 melkein täyttä. Joo, eiköhän se striimi on siinä. Goodbye people. Hei, pitää laittaa hieno kuva tänne. Pieni mikä mun striimi nyt? Aja, niin mulla on ollut tää kokeen päällä. Ja, nice. On ollut kokeen tätä sellaista rimpi päällä, niin ei ihan kättä lakselin. Lakselin. Miten Otto on mulla aina niin lujaa, kun se pelaa Rocket League? Se on niinku boostaa 10 palomea aina, kun se pelaa Rocket League. Mä enkä vittu